Tervetuloa seuraamaan vauhtiurheilun klassikkoa Euroopan Grand Prix Doningtonin radalle Englantiin. Vuosi on 1993, päivä huhtikuun 11, sataa ja on kylmä. Kauden kolmas Formula 1 MM-osakilpailu on samalla myös kauden ensimmäinen Euroopassa. Tähän mennessä on jo ajettu Etelä-Afrikassa Kialamin radalla ja Brasiliassa Sao Paulon Interlagosin radalla. Etelä-Afrikassa voitto on ajo Williams-tiimin uusi kiinnitys Ranskan Alain Prost. Mikä hienointa, Suomen JJ Lehto oli samaisessa kilpailussa upouudella Saubertallin autolla viides. Kauden toisessa kilpailussa Brasiliassa voittoon ajoi McLaren-tallin Ayrton Senna. Molemmissa kilpailuissa paalupaikan valloitti Alain Prost. Nyt JJ Lehdon autoa siirretään seitsemännestä lähtöruudusta tuonne varikolle. Hän lähtee tähän kilpailuun varikko suoran päästä. Alain Prost ajoi paalulle myös täällä lauantaisessa aika-ajossa. Aika-ajo oli napakymppi Williams Renault-tiimille. Prostin rinnalle nousi kotiyleisön riemuksi tallin toinen uusi kiinnitys, Damon Hill. Mukana on kaikkiaan 25 kilpailijaa ja 13 tiimiä. Suomalaisittain jännitystä ylläpitää JJ Lehto, joka nyt siis starttaa tuolta varikkosuoralta. Mika Häkkisellä sormet syyhyää. Hän ei vielä päässyt kilpakuskiksi McLarenille, mutta on jo tallin palkkalistoilla ja ajaa testejä. Ayrton Sennan tallitoverina McLarenilla ajaa 30-vuotias jenkki Michael Andretti. Erkki Mustakari muistaa hyvin myös tämän kilpailun. Sennalla vuosi 1993 oli hyvin erikoinen vuosi ja voi sanoa, että se oli myöskin erikoinen McLaren tallille. Senna ajoi kilpailukohtaisella sopimuksella. Joo, ja se on aika mielenkiintoinen kuvio siinä mielessä, että vielä kaksi viikkoa ennen kauden avauskilpailua, joka ajettiin tuolla Kialamin radalla Etelä-Afrikassa maaliskuun 14. päivä, niin Senna ei ollut testannut metriäkään McLarenin tämän vuoden autolla, eli tällä McLaren Ford-autolla. Ja jos ajatellaan tilannetta tänä päivänä vuonna 2008, kun miehet testaa päivä tolkulla ennen kauden avauskilpailua, niin silloin kolminkertainen maailmanmestari ei ollut ennen ensimmäistä kilpailua ajanut uudella autolla metriäkään, mutta lähti sitten kuitenkin tuonne Kialamiin Etelä-Afrikkaan ja oli siellä sitten kilpailussa mukana ja otti sieltä kakkossijan heti tuon Alain Prostin voiton perään. Sen sijaan tuo sopimus todellakin, mistä mainitsit Matti, niin se oli kilpailukohtainen sopimus ja ensimmäisen kerran päästiin Formula 1 kuljettajan kohdalla niin huikeisiin lukuihin kuin $1 miljoona per kilpailu. Ja se oli Sennan palkkio siinä vaiheessa. Ja nyt kun on kyseessä tämä Doningtonin Euroopan GB kauden kolmas kisa, niin miehellä on jo $2 miljoonaa taskussa. Aivan oikein. Tämä on kauden kolmas kilpailu ja nyt sitten ilmasta käsiin ja varmasti ehkä lähempää maanpintaakin pääsemme katselemaan tätä Doningtonin rataa. Rata on yksi Britannian tunnetuimmista radoista. Täällä ei kuitenkaan koskaan ole ajettu Britannian Grand Prixtä edes näihin päiviin mennessä. Tämä vuoden 1993 Euroopan Grand Prix on ainut Formula 1-kilpailu, mitä tällä radalla on nähty. Pituutta on hieman yli 4 kilometriä, tarkalleen 4023 metriä. Aikaa, jossa kuivalla kelillä Prost pyyhälsi radan aikaan 1.10.4. Ja yksi mielenkiintoinen asia, jota tuossa jo lähtötilanteessa huomasimme, siellä oli lähtöruudussa auto numero 0. Ainutlaatuinen vuosi, silloin 1993, Williams-tallin toisessa autossa, Damon Hillin autossa, oli numero 0. Tallitoveri Alain Prost ajoi numerolla 2. Ja se johtuu siitä, että tuon kauden hallitseva maailmanmestari Nigel Mansell ei saanut enää jatkosopimusta Williamsin kanssa. Ja koska hallitsevaa mestaria ei ollut mukana kisoissa, niin numerolla 1 ei voinut kukaan ajaa, koska sehän kuuluu yleensä aina hallitsevan mestarin autoon laitettava numero. Näin ollen, niin kuitenkin parhaana tallina Williams sai noin kaikkein pienimmät numerot, eli 0 ja 2 tässä tapauksessa. Mielenkiintoinen tapaus on myöskin kolmannesta lähtöruudusta starttaava lahjakas saksalainen Michael Schumacher, joka Benetton Fordilla lähtee tähän kilpailuun. Schumacherilla takana 24 Grand Prixtä tässä vaiheessa ikää, todellakin 24 vuotta, eli sama määrä ikää kuin kilpailuja takana. Ja tässä näkyy Melbourneen
neulan silmä. Doningtonin radalla edelleenkin samaisessa muodossaan. Nyt lähestytään jo lämmittelykierrokselta. Tullaan pian tuohon lähtösuoralle. Näin taitetaan siitä tämä viimeinen mutka ja sitten sumuisessa tihkusateessa valmistaudutaan rajuun starttiin. Tuossa tulee Senna. Tässä ensin asettautuu oma lähtöruutuunsa Alain Prost. Sitten toinen Williams hivuttautuu sieltä menosuuntaansa nähden vasemmalla puolella Damon Hill. Ja täällä on JJ. Siinä oli JJ valmiina. Tuolla näkyy seitsemäs lähtöruutu tyhjänä. Vihreä lippu liehuu ja päästään liikkeelle. 5 sekunnin taulua näytettiin tuossa ja nyt sitten valot. Punainen ja samantien vihreä. Lähdetään sadekelillä liikkeelle. Erittäin jännittävä startti. Prost ottaa sen hyvin. Damon Hill tulee toisena. Ja Wendlinger tulee toisella Sauber-autolla ja kiilaa itsensä kolmanneksi. Michael Schumacher putoaa 4. Mutta Senna nousee jo toisena McLaren kuljettajana tuohon hienoon imutukseen. Haastaa Wendlingerin. Jännittävää katsoa, miten tässä oikein käy ensimmäisen kierroksen aikana. Senna hakee ulkoa. Senna tulee ulkoa, menee Wendlingerin ohi, nousee kolmanneksi. Sitten on edessä Damon Hill. Mies, joka ajaa 5. Grand Prix-kilpailua Formula 1:ssä, mutta 3. Williams-tallin autossa. Näin jono muodostelmassa tullaan ja Senna haastaa jälleen seuraavan kilpailijan. Nyt mennään ohi Damon Hillistä. Senna tekee käsittämättömän hienoa työtä ja nousee jo puolivälissä ensimmäistä kierrosta, nousee toiseksi. Näissä sateisissa olosuhteissa täytyy muistaa, että Renaultilla on autossa, anteeksi Williamsilla, Renault V10-koneet, kun Michael Andretin kilpailu jo 3. tällä kaudella päättyy ulosajoon taikka kolariin. Niin olin sanomassa, että Sennan autossa on Fordin V8-kone, kun edessä kiitävällä Alain Prostilla on kuitenkin Renault V10-kone. Täällä on Wendlinger, eikä ensimmäisen kierroksen satoa. Ja Senna tulee! Nyt mennään tuonne Melbourneen neulan silmään. Ja Senna tulee, haastaa Prostin ja menee ohitse. Käsittämättömän hieno kierros. Vielä kun palautetaan kuviin vuoden 1993 tapahtumia, niin tämä on klassikko kierros. Kilpailun avauskierros ehdottomasti. Senna nousee ensimmäisellä kierroksella. 4. lähtöruudusta alkukiihdytyksessä putosi jopa 5., mutta nousee ennen kuin tullaan ensimmäistä kierrosta täyteen tuohon lähtölinjalle, niin Senna johtaa jo kilpailua. Huima, erittäin kova taidonnäyte ja kuinka kovaa hän meneekään. Ja selkeästi niin kuin alitehosella moottorilla, jos verrataan näihin kahteen Alain Prostin ja Damon Hillin autoon, näissä siis kehrää V10 ja tuossa Sennan autossa Fordin V8-moottori. Mutta näissä olosuhteissa voi sanoa, että tietysti voimalla ei ole niin paljon merkitystä. Siitä voi olla pikemminkin haittaa. Se on ihan totta. Silloin kun tuo radan pinta on noin märkä, niin ne autot, joissa voima on enemmän kuin laki sallii, niin renkaat lähinnä lyö tyhjää silloin, kun lähdetään noista mutkista ulos. Ja semmoinen auto, jossa vähän vähemmän tuota voimaa, niin renkaat ei lyö ihan niin paljon sutia. Ja tässä nähdään tuo Wendlingerin ja Michael Andrettin ulosajo. Ja kyllä kieltämättä Michael Jenkkikuljettajan ura Formula 1:ssä on kyllä niin kuin tässä kohtaa voidaan sanoa, niin alkanut todella murheellisesti. Kertaakaan hän ei ole päässyt maaliin. Kauden avauskilpailussa Michael Andretin matka kesti 4 kierrosta ja siellä tapahtui kolari, joka lopetti kilpailun siellä. Ja kauden toisessa kilpailussa yhteen ajo heti ensimmäisellä kierroksella niin kuin nyttenkin. Eli jenkkikuljettajan osalta ei oikein ole lähtenyt tuo F1-valloittaminen hyvin käyntiin hänen osaltaan. Williams talli vaihtoi molemmat kuljettajansa tähän kauteen. Nyt eletään siis 9.3. kolmannen osakilpailun näyttäviä hetkiä. Viime kaudelta Nigel Mansell, Ricardo Patrese pudotettiin pois ja tilalle tulivat Alain Prost ja Damon Hill. Alain Prostilla ikää tässä vaiheessa 38 vuotta. Ja tämä on Alain Prostille myöskin hänen viimeinen uran, tai viimeinen vuotensa. Ja siinä näkyy 6 parhaamman joukko. Ja yllättävää oli se, että Rubens Barrichello oli siellä peräti 4. ja kuitenkin hän lähti kisaan 12. lähtöruudusta. Että siellä on silloin vielä nuori Prassi ottanut loistavan lähdön tähän kilpailuun. Ja Barrichello ajoi silloin Jordan Hart-autolla ja tuo Hartin kone oli myöskin V8-kone. 20-vuotias Rubens Barrichello, Ayrton Sennan maamies, ja ajaa tässä kilpailussa uransa 3. Grand Prix-kilpailua. Rubens Barrichello. Ja on todellakin tässä tämä 3. auto. Heti Williams-autojen takana. Ja tulee jo niin lähelle, että pyrkiikö nuori brasilialainen haastamaan peräti sitten
kokeneet Williams-tallin kuljettajat. No voi sanoa tietysti, että ei Damon Hillillä nyt hirveästi vielä kokemusta, koska hänelle 5. kilpailu. Mutta ikää jo hänelläkin tässä vaiheessa 32 vuotta. Alan Prost Tuulenha ei vaan toisena, Senna on Tuulen halkaisijana, Prost on toisena. Ja Prostilla ikää 38 vuotta ja Prostilla tässä vaiheessa takana 45 voittoa ja 185 kilpailua. Ja Prosthan on aikaisemmilta vuosilta vuoden 85, 86 ja 89 maailmanmestari. Mutta tässä tulee Rubinho ja sitten sieltä tulee Ferrari-kuljettajat näin lähellä. Molemmin puolin Schumacheria. Siinä Alesi, Johnny Herbert. Alesi ja Gerhard Berger olivat silloin Ferrarin kuljettajia. Ja tässä näkyy tuo tilanne. Alesi on siellä Ferrarillaan 5. ja pari kello yllättää näin korkealla 4. Mihan Schumacher starttasi 3. lähtöruudusta, mutta on nyt pudonnut. Ja sitten pienoisia ongelmia on siellä. Se on footworkin, se on Derek, olisiko Aguri Suzuki, vaikutti, että olisi Aguri Suzuki, joka oli silloin Footwork Mugen Honda moottorilla varustetun Footwork-tallin kuljettaja. Toista Footworkin autoa ajoi Derek Warwicki. Vuonna 1993 säännöistä sen verran. Täällä tulee nyt tämä Footwork Honda Mugen auton Aguri Suzuki. Joo, kyllä se on Aguri Suzuki. Pieni pyörähdys tuolla. Niin, koneet olivat 3,5 litran koneita. Paino minimi 500 kiloa. Vapaa polttoaineen kulutus, ei välitankkauksia. Tämä siis säännöistä vuonna 1993. Mutta pian näiden jälkeen vuonna 1994 tulikin jo sitten isompia muutoksia. Siinä menee Prost ja takaa tulee Damon Hill. Ei ole mitään sensaatiomaisia ohituksia nähty sitten tuon Ayrton Sennan ensimmäisen kierroksen, joka on piirtynyt Formula 1:n ehdottomaan historiaan. Missä tulee sitten J.J. Lehto? J.J. Lehdon tumma, voi sanoa melkeinpä musta, Sauber-auto, 27-vuotias suomalaiskuljettaja, on kilpailussa mukana, mutta aivan tuolla peräpäässä. Ja tämä on Lehdolle 42. Grand Prix-kilpailu. Sauber-tallille koko tallin 3. Kyllä, se on totta. Ja kyllähän tuo J.J. Lehdon kauden startti Etelä-Afrikassa oli loistava. Siellähän Jykä ajoi heti ensimmäisessä kilpailussa Sauber-tallin autolla 5. ja nappasi 2 maailmanmestaruuspistettä. Ja siitä tallin omistaja ja päällikkö Peter Sauber oli liikuttuneen iloinen sen kilpailun jälkeen. Toinen kilpailu ei mennyt ihan yhtä hyvin. Silloin J.J. Lehto joutui keskeyttämään ajettua 52 kierrosta tuolla Brasilian Interlagosissa ja sähköjärjestelmän pettämisen takia siellä matka jäi kesken. Seitsemän tallikaveri Carl Wendlinger oli sen sijaan tuolla täytyy täältä oikein suurennuslasilla hakea, oli siellä 11, niin ikään joutui keskeyttämään ja hänen kohdallaan tuolla Brasiliassa autosta hajosi moottori. Mutta nyt tässä kohtaa tilanne on se, että Carl Wendlingerin matka jäi heti tuolla ensimmäisellä kierroksella pieneen yhteenajoon Michael Andretin kanssa. Ja näin ollen nyt J.J. Lehto on ainoa Sauber-kuljettaja, joka vielä toistaiseksi rataa kiertää. Mutta valitettavasti emme tarkkaan tiedä tuota sijoitusta juuri tällä hetkellä, mutta J.J. on aika kaukana tuolla perässä, koska hän joutuu starttaamaan kilpailun varikko suoralta muiden perään. Kilpailussa ajetaan kaiken kaikkiaan 76 kierrosta ja kilometrimääriksi tulee tuo lähestulkoon vakio kaikkien näiden vuosien aikana 300-305 kilometriä. Vielä pisteistä sen verran, joista Erkki Mustakarikin tuossa kävi läpi. Ayrton Senna johtaa tässä vaiheessa 16 pistettä. Alain Prostilla 10. Damon Hill on 3. 6 pisteellä Mark Blundell 6 pistettä, Michael Schumacher 5. 4, Christian Fittipaldi 6. 3 pisteellä ja J.J. Lehto 7. 2 pisteellä. Gerhard Berger ja Alex Zanardi jakavat sitten tuon 9. tilan. Molemmilla kuljettajilla on 1 piste. J.J. loistava avaus todellakin tuolla Etelä-Afrikan kilpailussa oli sävähdyttävä. Nostatti suuria tunteita, erityisesti sveitsiläistallin, miksei myöskin kansainvälisten tarkkailijoiden puolella. Se oli loistava avaus ja hän tuli siellä hirvittävässä kaatosateessa
ja ajoi Saubertallin autolla ruutulipulla viidenneksi. Mutta nyt sitten, sen jälkeen, tuolla Brasiliassa ei ihan kaikki mennyt hyvin, eikä nyt tämä Doningtonin alkukaan ollut J.J. Lehdon kohdalla kovin mairittelevaa. Ongelmien kautta hän joutui starttaamaan tuolta varikolta, mutta Ayrton Sennalla ei näytä olevan ongelmia. Ja kyllä täytyy sanoa, Matti, että sittemmin tuo Ayrton Sennan ensimmäinen kierros tässä kilpailussa on nostettu kyllä yhdeksi kaikkien aikojen parhaimmaksi ensimmäisen kierroksen saavutukseksi. Ja nyt tuolla varikolla tapahtuu jo toimenpiteitä ja näyttäisi, että siellä on Lisier-tallin, olisiko tuo joko Mark Blundell tai Martin Brandel. Ne on molemmat brittimiehet ajoivat siinä vaiheessa Lisierin autoilla ja tuon kypäräverityksen perusteella en osaa sanoa, mutta kun tarkastellaan tuota autossa olevaa numeroa, joka sekin näkyy lähe huonosti, se oli, vaikutti, että se oli 26, numero 26, se oli Mark Blundell. Se oli muuten hauska juttu se, että kun kuljettajana olivat Mark Blundell ja Martin Brandel, niin japanilaisille molemmat on vaan pelkkiä blandeleita. Aivan, varmasti vaikea. Joo. Näin menee Senna siellä sadekelin renkaalla. Tämä ei ole varsinaisesti mikään monsuunikelin rengas, joita silloinkin nähtiin, mutta tämä niin sanottu kevyempi sadekelin rengas oli se, joka antoi siivet Sennalle tuon ensimmäisen kierroksen aikana ja jälleen siellä ohitetaan sitten hitaampi kierroksella. Varsinaisesti tällä hetkellä tuolla rata-alueella, kun kilpailu etenee tässä vinhaa vauhtia, ei enää tule rankemmin vettä. Ajo uraki siinä pikkuhiljaa kuivuu, mutta tuollainen inhottava tihku oli lähes koko kilpailun ajan vaivaamassa täällä Doningtonin rata-alueella. Kaikkiaanhan historia kertoo, että on ajettu 72 eri Grand Prix-radalla kilpailuja. Britanniassa kolmella eri radalla, siinä vielä tuo tilanne, 6 sekuntia on Sennan ja Prostin välinen ero, pari kello edelleen neljäntenä, Alesi 5, Schumacher 6. Britanniassa 3 eri rataa, Silverstone, Branch Hatch ja sitten Aintree, joka on Liverpoolin lähellä. Berger, Herbert, Patrese, ei ollut siellä vielä J.J. Lehdon nimeä, mutta aika hyvin kuitenkin varmasti Lehto sinnittelee siellä taaempaa ja yrittää päästä vielä 10 kärkijoukkoon keinolla millä tahansa, mutta työ on kova. Ainut, joka tästä joukosta on edelleenkin vielä näihin päiviin asti sirkuksessa mukana, on tämä tällä hetkellä Doningtonin kilpailussa neljäntenä oleva Rubens Barrichello. Ihme veijari. Älä muuta sano. Ukkaprosentti on aika suuri, jos verrataan, ketä oli silloin mukana ja ketä on tänä päivänä vielä Formula 1 mukana. Ja toinen, joka vielä pörrää mukana, on Luca Badoer, Ferrarin testikuljettaja. Joo, silloin hän ajoi Lolalla, taikka tavallaan Scuderia Italia-tallin autolla, jossa oli Lolan rakentama runko. Ja Luca Badoerin tallikaverina oli Michele Alboreto, se oli hyvin tuommoinen italialainen porukka silloin tuolla tallilla. Jyrki Järvinen. Ja siellä 25 numerolla Martin Brandl. Martin Brandelin kypärän väritys oli tuo juuri, mikä siinä nähtiin, ja se oli koko hänen uransa aikana juuri tuo sama. Aika pahaan paikkaan jää, mutta siellä menee JJ. Hän on tuossa vaiheessa, tulee kierroksella varvattaviksi. Senna on jo mennyt ohitse, ja nyt siellä kyttää sitten JJ:n ohitusta Prost Hill. Ja tuossa menee pari kello, takaa tulee Alesi Schumacher, ja sieltä tulee sitten toinen Gerhard Berger. Toinen Ferrari nimenomaan tuossa on ohittamassa. Siinä edessä ajaa yksi kierroksella. Se on Scuderia Italian auto, jossa on Ferrarin moottori. Ja se on tuommoinen vaalea auto, jossa on sitten jonkin verran räppästy punaista maalia. Vähän sinne sun tänne. Niin todennäköisesti siinä oli just kyseessä joko Luca Badoer tai Michele Alboreto. Alboreto on numero 21 ja Luca Badoer on numero 22. Piti se kertoa, Matti, että no silloin se on näköjään, jos sinun käynyt sillä lailla, että kilpailusta syystä tai toisesta Luca Badoer karsiutui jo ennen kilpailun starttia. Aivan oikein, joo. Tilastot kertovat, 25 selviytyy ja Luca Badoer oli 26, hän ei ole mukana. Siinä menee numerolla 27 sitten. Hurjaa vauhtia tiivillä tempolla. Hän on Gian Alesi.
28-vuotias, josta tänä päivänä puhutaan, että on täsmälleen samannäköinen kuin nykyinen presidentti Sarkozy. Aivan. Varsinkin vanhemmilla päivillä. Kyllä, kyllä. Ja kaudella 93 kaikissa autoissa, jokainen auto, jokainen talli käytti Goodyearin renkaita. Eli siinä mielessä niin toi renkaisiin liittyvä eriarvoisuus, semmoista ei ollut. Kaikilla oli samanlaiset renkaat ja samanlaiset rengasseokset. Sen sijaan toi kuviointi oli sitten se, joka oli kuljettaja valittavissa riippuen vähän olosuhteista, että joko käytettiin sitten täyden sadekelin renkaita tai välikelin renkaita tai kuivan kelin renkaita, ja tuohon aikaan nuo kuivan kelin renkaat olivat täydet sliksit, eli niissä ei ollut minkäänlaista kuviointia. Ja katsokaa tätä Benettonin keulaa, se on niin kuin pikkulapsista usein sanotaan töpselinen. No se on sitä. Eli vähän se on niin, keula pystyssä. Taikka hain suu. Aivan oikein. Tämä oli ensimmäinen muuten, tämä oli ensimmäinen auto, jonka Roddy Byrne piirsi, jossa oli tuon tapainen nokka. Toki vähän samanlainen oli Harvey Postlewaitin suunnittelema auto muutama vuosi aikaisemmin Tyrellillä. Ja se aloitti tämän niin sanotun kohotettujen nokkien käytön ja yleistymisen. Ja tänä päivänähän, jos katsotaan kauden 2007 Formula 1-autoja, puhumattakaan nyt alkavan kauden 2008 Formula 1-autoista, niin lähestulkoon jokaisessa autossa on tuommoinen vähän kohotettu nokka, joka sitten johtaa siihen, että nuo ilmavirtaukset sinne, minne talli haluaa niiden kulkevan, kulkevat sinne paremmin. Ja tässä Johnny Herbert Lotus-autolla ja Lotus Ford-autolla. Ja jälleen kuuden listaa, ja huomaamme, että mitään muutoksia ei ole tapahtunut. Ero hiukan kasvaa Sennan ja Prostin kesken, mutta Prost ja Hill ovat hyvin tasaväkisiä toisiinsa nähden. Kyttäävät varmasti toisiaan siinä, erityisesti Hill. No nyt vaikuttaisi muuten Matti siltä, että on ruvennut vesisade uudestaan, ja tästä syystä tämä mainitsemasi Melbourne hiusneulamutka, niin kyllä kuskit aika varovasti sen ajavat, ja varsinkin sen, joka ajaa kilpailun kärjessä, niin nyt ei oikein kannata mitään ihan ylimääräisiä ja suurempia riskejä ottaa, vaan huolehtia siitä, että pitää auton ladulla. Euroopan Grand Prix Donington 1993. Ensimmäisen kerran Euroopan Grand Prix ajettiin tasan 10 vuotta sitten, ja silloin niin ikään brittiradalla Brands Hatchissa. Tämä on Euroopan sarjassa neljäs kilpailu kautta historian. Brands Hatch 83. Nürburgringillä Saksassa piipahdettiin vuotta myöhemmin. Jälleen sitten 85 ajettiin Brands Hatchissa. Sitten olikin pitkä tauko, ja Donington. Tämä vuoden 1993 kilpailu tuli mukaan, ja nykyisin hän Euroopan Grand Prix on lähestulkoon joka vuosi kalenterissa yhtenä osakilpailuna mukana. Ja näiden vuosien saatossa ehkä useimpia Euroopan Grand Prix-kilpailuja on annettu Saksan Nürburgringin radalla, ja näin ollen tuonne Saksaan on näiden menneiden vuosien aikana saatu kaksi osakilpailuja ja sillä lailla hyödynnetty sitä huumaa, jonka sitten Michael Schumacher aikaan sai tuolla Saksassa. Ja nyt tänä vuonna kaudella 2008 Euroopan Grand Prix ajetaan Espanjan Valensiassa, ja se taas tavallaan lähtee siitä, että Bernie Eccleston haluaa hyödyntää Fernando Alonson kasvattavan espanjalaishuuman ja villityksen, ja näin ollen niin Espanjassa ajetaan nyt tulevan kauden aikana kaksi osakilpailua ja todellakin Euroopan GP Valensian radalla. Ja hyvät katselijat, kun katsomme tätä jännittävää kilpailua 15 vuoden takaa, on hyvä todeta, että Heikki Kovalainen ja Kimi Räikkönen ajelivat jo karting-autoilla tiuhaan tahtiin. Heikki oli 11-vuotias, Kimi Räikkönen 2 vuotta vanhempi, 13-vuotias. Lewis Hamilton, hänkin oli ehtinyt istua jo karting-auton rattiin ja ajella monen monta kilpailua Brittein saarilla. Lewis Hamilton oli 8-vuotias. Varmasti seurasi tätäkin kilpailua silloin televisiosta silmät tapillaan. Nämä kolme veijaria ovat tämän kauden vahvoja mestariehdokkaita. Heikki Kovalainen, Lewis Hamilton, Kimi Räikkönen. Tämä Donningtonin ratahan oli, Matti, semmoinen rata, jossa ei yleensä todellakaan ei edes testattu Formula 1-autoja, vaan siellä ajettiin noita brittisarjoja. Toki lähestulkoon kaikilla mahdollisilla laitteilla, mitä Englannissa oli keksitty kilpautulua varten. Tämä oli hyvin tuttu rata kaikille niille, jotka olivat aloittaneet uransa joko Formula Fordilla tai Formula 3:lla tai muilla pienemmillä formula-autoilla, niin monet kisat aina kausittain ajettiin tällä Doningtonin radalla. Ja tästä syystä esimerkiksi voidaan sanoa, että kaikki ne kuljettajat tässäkin nyt tätä rataa kiertävät, todennäköisesti ovat ajaneet tätä rataa ympäri jollain muilla autoilla ennen tätä
tätä Grand Prix-kilpailua, joka tapahtui kaudella 1993, eli ihan sata varmaa on se, että varsinkin koko toi brittikaarti ja kaikki ne nuoret miehet, jotka ajoivat Englannin tuota avoimessa Formula 3-sarjassa, muun muassa Rubens Barrichello, niin varmasti tuntee tämän radan kuin omat taskunsa sen takia, että on siellä niin paljon ajanut kilpaa. Sen sijaan Ayrton Senna ja Martin Brundle aikanaan kamppailivat Britannian Formula 3-kuninkuudesta, ja se oli hyvin tasainen kamppailu Martin Brundlen ja Ayrton Sennan välillä, ja myöskin heille varmasti monet niistä kilpailuista tapahtuivat juuri tällä radalla. Jai, Damon Hill on hyvin siinä lähituntumassa, odottelee kenties Prostilta pientä virhettä. Professori harvoin teki mitään virheitä, mutta nyt kun siinä on Alex Zanardi Lotus-tallin autolla tuossa edessä, kaikki on mahdollista. Näin kuva välittyy vähän vipattavana tuolta Doningtonin pohjalta, eli siellä ollaan notkon pohjalla, noustaan jälleen mäen päälle. In-car-kamera näyttää välillä heikkoakin kuvaa sieltä. Nyt tullaan tälle alueelle, jossa kaikuu tuon talon seinästä voimakkaasti näiden autojen äänet. Hill tuli jo rinnalle, haki ohituspaikkaa, mutta ei onnistunut. Zanardi ajaa yllättävän hyvin tuossa, mutta on jo kierroksella jäänyt. Ja nyt pitäisi ehdottomasti Zanardin tässä vaiheessa antaa tietä. Senna on jo päässyt ohitse. Mutta nyt pääsee Prost. Ja kyllä näkyy selvästi, että tuossa heti kun mennään ajouraan sivuun, niin vesisuihku nousee vahvasti tuolta auton takaa. Ja se on yksi syy siihen, että siinä Damon Hill prässää Alain Prostia aika ahkerasti, on se, että mielestäni Alain Prost ei koskaan uran aikana ollut sadekelillä mikään sankarikuljettaja. Ja hän oli vähän sellainen varovainen ja ei ollut valmis ottamaan niin kovia riskiä kuin monet muut. Ja näin ollen niin Damon Hill vaikka on niin kuin kuljettajana huomattavasti paljon kokemattomampi kuin Alain Prost. Tuossa kuitenkin näyttää siltä, että Damon Hill niin kuin luottaa itsensä myös näissä olosuhteissa vähän enemmän ja on valmis ottamaan niitä riskejä. Ja täytyy muistaa, että tämä oli kauden kolmas kilpailu, ja kuitenkin sitten kun koko kausi oli ajettu pakettiin, niin se oli Alain Prostin neljäs kerta, kun hänestä kruunattiin Formula 1 maailmanmestari. Eli kyllä siinä voidaan sanoa myöskin näin, että professori ajatteli näin, että alumaltti on lopun valtti, ja niinhän siinä sitten loppujen lopuksi hänen kohdallaan kävi. 33-vuotias Gerhard Berger, varikolla, renkaiden vaihto, ja nyt lähdetään jälleen vauhdilla takaisin radalla. Berger luonnollisesti putoaa tässä vaiheessa kauas tuosta noin. Putoaako hän? Siinä meni Johnny Herbert. Oli Johnny Herbert. Herbertin kyllä taakse, ja Herbert hän piipahti myöskin tuossa hetkeä aiemmin varikolla, joten siinä he menevät nyt peräkkäin. Varikko pysähdys pudotti heidät kutakuinkin sitten toistensa kanssa kilvan ajoon sinne taaimmas. Siinähän oli Matti edellisellä kaudella 92 noita luotusautoja ajoi. Parin valjakko Johnny Herbert, Mika Häkkinen. Kyllä. Ja sitten sen talven jälkeen, menneen talven aikana, oli sitten kaiken näköistä käymistilaa Mika Häkkisen sopimusten suhteen. Siinä oli viitta vaille, ettei Mika löytänyt itseään tästä autosta, eli Williamsin toisesta autosta. Mutta ja nimenomaan tämä Damon Hillin paikalta, kyllä, mikäli oikein muistaa. Kyllä, ja se sitten kaatui siihen, että Williams-talli unohti ilmoittautua tähän sarjaan päivä liian myöhään. Ja ainoa tapa päästä mukaan oli se, että kaikki tallit yksimielisesti hyväksyivät tallin mukaantulon. Ja kaikki muut, paitsi Lotus-talli, jonka palkkalistoilla Mika oli edellisellä kaudella, ei halunnut tähän suostua, jos Mika menee Williamsille. No silloin piti Keken ja Mikan todeta, että ei mennä Williamsille. Ja näin ollen sitten myöskin Peter Collins, sen aikainen Lotus-tallin päällikkö, hyväksyi sen, että Williams pääsee mukaan sarjaan. Ja silloin Damon Hill sai mahdollisuutensa, mutta Mika Häkkinen jäi vähän tyhjän päälle. Se on totta, ja mikäli oikein muistan, niin siellä erinäköisillä oikeustoimenpiteilläkin Peter Collins Lotus-tallin puolelta uhkaili ja teki elämisen varsin vaikeaksi. Kyllä. Nimenomaan Keke Rosbergille managerina. Mikalla oli loistavat mahdollisuudet nousta astetta korkeammalle. Toki hän sitten nousikin. Kyllä, eli kyllä. Eli yhtäkkiä sitten avautui tuo McLaren-tallin paikka jossakin, muistanko oikein, sveitsiläishotellissa. Jossain hiihtokeskuksessa, kyllä. Ron Dennisin loman ollen. Se on ihan totta, mutta siinä oli vielä yksi episodi siinä välissä, nimittäin siinä oli myöskin Keke oli rustannut Mikalle sopimuksen Lisiertailiin sen jälkeen, kun tämä Williams-mahdollisuus meni ohi. Mutta sekin kaatui syystä tai toisesta. En tänä päivänä tiedä, mikä oli syy, että se sopimus kaatui aivan kalkkiviivoilla. Ja sen jälkeen tapahtui tämä mainitsemasi Ron Denniksen ja Keken tapaaminen jossain hiihtokeskuksessa.
jossa Keke myi Mika Häkkisen Ron Dennisille, sanoi, tässä sinulla on hyvä kuljettaja tulevaisuutta varten. Ja siinä vaiheessa Ron Denniksellä ei ollut vielä sopimusta Ayrton Sennan kanssa. Hänellä oli sopimus ainoastaan Michael Andretin kanssa. Ja silloin Ron Dennis tarttui Keken tarjoamaan Mika Häkkiseen. Ja näin ollen Ron Dennisillä oli kaksi kuljettajaa, mutta hän jatkoi sitten noita neuvotteluja Sennan kanssa. Ja vain pari viikkoa ennen kauden avauskilpailua se sopimus saatiin aikaiseksi. Ja kuten kerroimme tuossa aikaisemmin, niin $1 miljoona per kilpailu. Palkkiolla Senna lähti sitten tähän kauteen. Ja täytyy muistaa se, että Sennahan löi lähes unohtumattoman maineen näiden edellisen 5 vuoden aikana McLaren-kuljettajana, kun moottorina autossa oli Hondan moottorit. Hän oli lähes enemmän kuin kansallissankari Japanissa, voitti 3 maailmanmestaruutta kaikki McLaren Honda-autoilla, mutta kun Honda lopetti mukanaolon Formula 1, niin McLarenin täytyi turvautua Fordin V8-koneisiin. Ja se oli yksi syy, minkä takia Ayrton Senna ei oikein innostunut koko jutusta. Sennan mestaruudet vielä vuosi 88, 90 ja 91. Senna 33-vuotias ja takana tässä vaiheessa 144 Grand Prixtä ja Damon Hill nyt sitten varikkopysähdys. Kello juoksee. 9,5 sekuntia uutta kumia alle ja sitten jälleen vauhdilla liikkeelle. Tämä näyttää siltä, nyt siellä on kuivan kelin renkaat autossa. Siltä se näyttää, kyllä. Samoin pistettiin tuossa äsken jo aiemmin Bergerille ja Jean Alesille. Saa nähdä, oliko tämä oikea ratkaisu. Pian se varmasti nähdään, kun kilpailu tässä vanhenee. Tuossa aika ajoin, väliaikatietoina, mitä ruudussa näytettiin, niin oli merkille pantavaa se, että tuo Sennan ja Prostin välinen ero ei se ollut kasvanut vielä mihinkään. Ei. Se oli hyvin vakiintunut. Parhaimmillaan se oli 3,5 sekunnin tasossa, mutta nyt se näyttää olevan siellä noin 5 sekunnin tasossa. Ja sitten jos tässä tulee Prostilla ja vielä Sennallakin näitä varikkopysähdyksiä, niin tilanne saattaa mielenkiintoisella tavalla tasoittaa. Tavallaan niin kuin sitä mukaan, kun tuo rata kuivuu, niin se ikään kuin tälle... Sieltä Senna tulee sieltä varikolle. Tulee Senna varikolle. Niin tavallaan olosuhteet ovat niin kuin kuivuessaan niin Alan Prostin kannalta koko ajan paremmin. Kuten puhuttiin, niin kostealla Prost ei ole ihan samanlainen professori kuin hän on kuivalla radalla. Kuivan kelin renkaat laitetaan alle, sadekeliin eli sliksit pistetään alle, kuvioidut renkaat otettiin pois. Ja numerolla 8 keltaisessa tutussa kypärässään suuri mestari lähtee taivaltamaan tällä punavalkoisella tutulla McLaren Ford-autolla. Kyllä se oli Sennallekin varmasti hirvittävän positiivinen yllätys sitten, että McLarenin suorituskyky oli niinkin vahva, vaikka he joutuivat tästä Honda-paketista luopumaan ja joutuivat tyytymään tähän Ford-ratkaisuun moottoripuolella. Ennakkoasetelmissa ei kovin vahvaksi veikattu McLarenia mestaruustaistelussa, mutta kyllä Senna oli todella kovan luokan tekijä näissä 93 alkukauden kilpailuissa. No, mikä siinä oli mielenkiintoista oli se, että Benetton-tallilla oli nimenomaan tehdä sopimus Fordin kanssa. Eli Fordi antoi Benettonille koneet ilmatteeksi, mutta McLaren joutui ostamaan. Eli käytti asiakasmoottoreita ja se oli vähän Sennan kannalta sellainen nöyryttävä tilanne, että mies, joka piti itseään maailman parhaana F1-kuljettajana eikä syyttä, joutui ajamaan kilpa-autolla, jossa on asiakasmoottorit. Niin se oli yksi syy varaa, minkä takia nuo neuvottelut ennen kuin Sennan kanssa McLaren ja Ron Dennis pääsivät sopimukseen, vei niin pitkän aikaa. Mutta aika hieno homma oli se, että mies ei ollut ajanut kierrostakaan testejä ja lähti sitten ensimmäiseen kilpailuun, oli heti siinä toisena maalissa. Ja joutui ehkä kiittämään aika paljon sitä työtä, mitä Mika Häkkinen testaajana, tallin autojen testaajana, oli jo tehnyt aivan jo ennen tuota kauden avausta. Ja nimittäin Michael Andretti oli toinen mies, joka ihan muista syistä ei testannut. Mies nimittäin lähti joka kerta, kun oli Englannissa piipahtanut takaisin kotiin Amerikkaan ja tuli sieltä aina joka kerta erikseen lentäen kilpailuun. Ja kun kilpailut oli ohi, niin ei kun takaisin Amerikkaan. Ja yleensä hänen kohdaltaan kilpailut oli aika nopeasti, niin kuin täälläkin. Ensimmäisen kierroksen jälkeen hän otti helikopteria, painui Heathrowlle ja sieltä suoraan jäkin. Ensimmäinen kilpailu kesti 4 kierrosta ja toinen kilpailu 0 kierrosta. Ja yhtä pitkään oli tämä kolmas kilpailu kuin toinen. Ja saman tien lentokentälle ja kotiin, ja se ei oikein ollut sit semmoista toimintaa, josta tallin päällikkö oli mielissään, päinvastoin.
Siinä näkyy, kuinka uusi rengas toimii hyvin. Hyvä kierrosaika rekisteröitiin siinä ja hupsista siellähän iskee pohja rajusti. Täällä on Berger uudelleen varikolla. Gerhard Berger. Itävaltalaiskuljettaja nykyisin edelleenkin varikolla vahvasti mukana tallipäällikön roolissa. Siinä Alporeetto antoi hienosti Sennalle loistavasti. Ja Senna tulee sieltä ja nyt joutuu poimimaan yksitellen kierroksella ohitettavia Derek Warwick. Derek Warwick on siinä sininen kypärä päässään ajaa toista Footworkin autoa. Erikoiset takasiivekkeet tässä Sennan auton edessä olevassa autossa, niin kuin näkyy siellä Japan lukee. Ja siinä on eri tasossa näitä ilmavirtauksia ohjaavia siivekkeitä. Niin kuin tässä nähdään myöskin McLarenin puolella, niin tuo takasiipi on kohtuullisen jyrkästi pystyssä. On, ja se johtuu siitä, että tuo Donettonin rata on sen verran syheräinen rata, että kyllä siellä tarvitaan aika paljon downforcea. Ja ellei tuolla nyt ole ihan maksimit downforceit, niin hyvin lähellä johtuen siitä, että on myöskin tuommoinen keli, kun tuona ajopäivänä tuolla Donettonissa aikanaan oli. Varikolla on käynyt, kärkijoukko Alesi on käynyt siellä ja mikään ei ole muuttunut. Ero on 20 ajetun kierroksen jälkeen edelleen tuo 5 sekuntia ja Hill Prostin kannassa kiinni. Sekunnin erolla suurin piirtein. Sitten Alesi, pari kello. No pari kello oli nyt pudonnut pykälän, eli Alesi on pystynyt nousemaan neljänneksi ja pari kello viidentenä. Siinä he menevät Williams-tallin. Tämän vuoden vahvat kiinnitykset Alan Prost, Damon Hill. Donettonin Euroopan Grand Prixissä sijaluvulla toinen ja kolmas. Ja näiden kuvien ulkopuolelta pitää todeta, että J.J. Lehdon urakka päättyi 7 kierrosta sitten. Ja Jykä ajoi tuonne varikolle ja totesi vain, että auton ajo-ominaisuudet ovat niin surkeat, että on ihan mahdoton pitää autoa tuolla radalla. Ja tästä syystä hän jätti sitten leikin kesken. Ja en tiedä mistä se johtui, nimittäin kuitenkin aika, jossa Jykä ajoi hienosti itsensä 7. nopeimmalla autolla 7. lähtöruutuun. Mutta sitten nuo tekniset ongelmat johtivat siihen, että hän joutui aloittamaan tämän kilpailun tuolta varikolta ja sitten ilmeisesti tuli lisää murheita ja näin ollut. Niin J.J. Lehdon kauden kolmas kilpailu tällä kaudella niin päättyi vähän sitten ennenaikaisesti ja vähän huonoissa fiiliksissä sen takia, että auto oli kuulemma mukaan ollut niin huonosti hallittavissa, että sillä ei paljon kannattanut rataa kiertää. Jälleen hitaammat pyörivät siellä jaloissa. Sennalla on kova tarve päästä ohitse. No nyt varmasti tulee taas vettä. Nyt tulee taas vettä ja se on aika moni. Oi, mikä kipinä suihku lähtee tuosta. Lisijäristejä menee pihalle. No ei mikä ihme, kun ajaa slikseillä ja katsot tuolle märälle pinnalle, niin siitä lähdetään sitten saman tien. Ja Se oli Mark Blundell tällä erää. Senna pystyy nyt ohittamaan. Se onkin vaikea tilanne, Matti. Siellä on niin moni mies käynyt vaihtamassa sliksit alle ja tässä nähdään, katossa. Kolminkertainen maailmanmestari meni aika lailla hissun kissun kieli keskellä suuta ja tässä nähdään, että kyseessä todellakin on slicks-renkaat ja niin on myös Ayrton Sennalla ja nyt tulee taivaalta vettä. Tämä on kaikella tavalla hyvin suurin kirjaimin aito klassikkokilpailu. Miten tässä selviydytään? Mikä on tämä selviytymistaistelun lopputulos? Sennalla kuitenkin erittäin hyvä ote tuolla kärjessä ja nyt tulee kova vipinää tänne varikolle. Missä vaiheessa tullaan kenties vaihtamaan sitten sadekelirenkaat? Siellä on ainakin ensimmäisenä nyt Williams-tallin kuljettajasta Damon Hill. Prost tuli sinne ensimmäisenä. Ja niin kuin näkyy, liimatarrat vielä paikallaan. Pantiin uudet sadekelikumit alle ja lähdetään liikkeelle. Ja siellä on nyt sitten Michael Schumacher. Hänkin sortuu nyt sadekelillä. Joo, vetää slikseillä ulos ja sillä sipuli. 24-vuotias. Saksalainen tulevaisuuden tähti. Kaikki 7 maailmanmestaruutta vielä edessäpäin. Kolmas kausi. Ja sen voimme tietysti näin kuvan ulkopuolelta todeta, että jo ensi vuonna hän on mestari. Ensimmäistä kertaa. Kyllä. Vuonna 1994. Kyllähän Schumacherin tulo Formula 1 kauden 1991 jälkeen, jolloin hän ensimmäisen kerran pääsi näyttämään taitojaan Spaan radalla Jordanin autolla, niin jo heti ensimmäisessä kilpailussa 7. lähtöruutu ja silloin kilpailu jäi kesken sen takia, että auton vaihdelaatikko hajosi ihan kilpailun alkuvaiheessa. Mutta sen jälkeen niin Schumacher on näyttänyt vuonna 1992, eli vuotta ennen tätä hän otti uransa ensimmäisen voiton niin ikään Spaan radalla.
Ja nyt tämä kausi on käynnistynyt siihen malliin, että ensimmäinen kilpailu tuolla Kialamissa, se päättyy radalta ulosajoon. Toinen kilpailu Sumilta. Siinä näkyy hyvä kuvio. Meni huomattavan paljon paremmin. Hän oli toisessa kilpailussa, kun hän testi. Nyt en löydä nuo. Hän oli kolmas. Kolmantena. Hän oli kolmantena Ayrton Sennan ja Damon Hillin jälkeen ja otti sieltä upeasti itselleen M-pisteitä siihen malliin, että on tällä hetkellä kuljettajan pistetaulukossa viidennellä sijalla neljällä pisteellä ja on tuota rakentamassa itselleen sekä hyvää kautta että hyvää uraa. Ei tullut vielä Senna varikolle äsken, mutta tuleeko pian? Siellä oltiin renkaiden vaihtopuuhissa aika lailla valmiina. Tiedä, oliko se nimenomaan McLarenin pilttuussa vai Williams-tallin pilttuussa tuo valmius, mutta joka tapauksessa tässä mennään sileällä rengaspinnalla vielä. Ja siinä on nyt sitten ero Damon Hillin ja Sennan kesken. Se on 12,5 sekuntia. Se on yllättävän paljon. Senna on pystynyt kuitenkin kasvattamaan tuota eroa, koska äsken se aiemmin oli 5 sekunnin tasossa Prost-Hill-pariin. Nyt se on kasvanut kaksinkertaiseksi reilusti. Ja tässä tullaan jälleen sitten tuon Melbourne neulan silmän ja nyt tulee varikolle. Sieltä tulee Damon Hill varikolle. Tuo on aika hankala tuo varikolle sisään on jo tuolla Doningtonin radalla. Siinäkin kannattaa olla vähän kieli keskellä suuta, sen verran jyrkkä on tuo mutka. Joka tarkoittaa myös käytännössä sitä, että varikolla käynti vie aika paljon aikaa, koska sinne ei kovin kovalla vauhdilla voi ajaa sisään. Noin, se menee 7,5 sekuntia ja sitten Damon Hill pääsee jatkamaan matkaa. Auto numero 0. Sieltä hän tulee ja katselee peileihin, kaikki on hyvin. Ja hän pääsee omalle paikalleen mukavasti tuohon, ei ollut edessä eikä takana lähellä ketään. Sen verran vielä, kun Doningtonin radasta puhutaan, tällä radallahan on ajettu hyvin monta kertaa Road Racingin MM-sarjan osakilpailuja. Tietysti pikkuformuloilla Ayrton Senna, Rubens Barrichello, myöskin suomalaiskuljettajat J.J. Lehto, Mika Häkkinen, Mika Salo, Kimi Räikkönen. Kaikki tällaiset sankarit ovat kilpailleet monta kertaa. Mutta todellakin Formula 1 tällä radalla on ajettu kautta historian vain tämä yksi kilpailu. Ja samoin myöskin, mitä tulee testaamiseen, niin hyvin vähän, jos koskaan Formula 1-autot ovat virallisia testejä ajaneet tällä radalla. Itse muistan kerran tilanteen, kun suomalainen, siihen aikaan hyvinkin valovoimainen tulevaisuuden tähti, ajoi Formula 3000-sarjaa, pääsi testaamaan Arrowsin autoa, Jari Nurminen. Aivan. Jari Nurmisen testi oli tällä radalla. Ja sitä oli todella mielenkiintoista seurata, kun hän kiersi rataa yhden päivän ajan kymmeniä kertoja, mutta ikävä kyllä, tallipaikka ei avautunut. En tiedä, vaikuttiko nimenomaan ne ratakierrokset vai mikä oli syynä. Jari Nurmisella loistokas ura muutoin. Sennan ja Alesin ero, kun Alesi on noussut nyt tässä vaiheessa toiseksi 20 sekuntia. Siinä on Senna yllättävän pitkään pysynyt tuolla radalla noilla slikseillä, kun Williamsin miehet hakivat jo sekä Damon Hill että Alain Prost hakivat autoihinsa sadekelirenkaat, kun tuo uusi sade alkoi. Mutta Senna ei ole sitä tehnyt ja sen takia tuo ero on kasvanut niin paljon siitä, mitä se oli ensin alkuun. Siinä on nyt, onko siinä Rubens Barrichello kai Thierry Boutsen Jordan-autolla siinä edessä. Siinä on Barrichello taitaa olla. Siinä on Prost seuraa Barrichelloa nyt siinä sekunnin päässä. Barrichello on nyt näin hyvin noussut kolmanneksi, eikä kuvaa muistaakseni ole näyttänyt kertaakaan Barrichellon varikkovisittiä. Ei, ainakin vaikuttaa siltä, että Barrichello kiertää rataa niin ikään slikseillä, kun Prostilla on sadekelirenkaat kyllä. Eli ainakin yksi renkaanvaihto vähemmän on Barrichellolla tässä vaiheessa. Kyllä, hänellä on sileät renkaat. Hän on sileä, joo, mutta hän saattoi aloittaa kilpailun sadekelirenkaalla, niin kuin melkein kaikki tekivät. Ja mikä on, ei tulla varikolle tuossa tilanteessa. Ayrton Senna polkee edelleenkin kilpailun johdossa niillä sadekelirenkailla, mitkä hän kävi tuolta varikolta vaihtamassa. Ja kyllähän tämä tilanne, Matti, niin nimenomaan Barrichellon kannalta on aivan loistava tilanne. Häntä ahdistaa hänen selkänsä takana kolminkertainen Formula 1 maailmanmestari ja nuori ensimmäistä kauttaan ajava brasilialaiskuljettaja onnistuu pitämään
Prostin takanaan tähän hetkeen asti ja tuossa kohtaa on sitten pakko antaa vähän mestarille tilaa. Ja nyt hän pääsee opiskelemaan siinä Prostin perässä. Kyllä, ajolinjoja. Parikeilo lähti 12 ruudusta, niin kuin tuossa alussa totesimme. Hän ajaa Jordan Hart autolla takana 2 kilpailua ennen tätä. Eli Rubens Barrichello aloitti uransa vuonna 1993 tuolta Etelä-Afrikasta, Etelä-Afrikan osakilpailussa. Ja hän piirtää vahvan kynän jäljen päättäjien sieluun ja mieleen tässä kilpailussa. Hän on tehnyt loistavaa työtä. Mutta vielä vakuuttavampaa on Ayrton Sennan meno Doningtonin sateessa. Ensimmäinen kierros ja hän nousee 4. lähtöruudusta kärkeen tuon 4 kilometrin aikana muutamien mutkien kautta. Hän onnistuu nousemaan johtopaikalle ja vie joukkoa, eikä ole missään vaiheessa menettänyt johtoasemaansa. Tuolloin kaudella 1993 niin kaiken kaikkiaan 8 eri moottorivalmistajaa rakensi autoihin moottoreita. Ja Williamsilla oli silloin Renaultin 3,5-litraiset V10-moottorit. Tyrellillä oli käytössä Yamahan 3,5-litraiset V10-koneet niin ikään. Sitten noita Fordin V8-koneita, niitä löytyi sitten jo useammaltakin tallilta. Siellä oli Benetton Fordilla oli nuo tehtaan moottorit, sitten oli McLarenilla oli nuo asiakasmoottorit, kuten myös Team Lotuksella, eli Zanardilla ja Johnny Herbertilla oli niinkään nuo Fordin koneet. Ja samoin Minardilla. Ja Minardilla oli sama homma. Sen sijaan japanilainen Mugen Honda, eli ainoa Honda, joka enää tässä vaiheessa oli mukana, niin niitä käytti Footwork-talli. Ajajina Derek Warwick ja Aguri Suzuki, kuten tuli tuossa aikaisemmin. Ja nyt tulee vipinää varikolle. Ja nyt sieltä on tulossa Ayrton Senna. On sitä mieltä, että nyt vettä tulee sen verran paljon, että on syytä hakea autoa jälleen sadekelirenkaat. Ja etumatka oli 20 sekunnin tasoa. Ja tässä nähdään, että nimenomaan sadekelirengasta laitetaan alle. Ja menoksi. Ja aiemmin tosiaan oli niin, että kilpailu lähdettiin sadekelirenkaalle, sitten vaihdettiin sliksit ja jälleen sadekelikumia alle. Taisin tuossa aiemmin sanoa väärin. Mutta näin Sennalla nyt sitten sadekelirengas alla ja pahdetaan kovalla vauhdilla. Siinä menee Prost. Ja tuossa taisi vilahtaa sitten niin, että siinä meni Senna. Ilmeisesti Senna ei ole menettänyt johtopaikkaansa tässäkään vaiheessa. Ei mielestäni. Niin ja vielä palataan näihin moottoreihin. Eli Jordan tallimiehet käyttivät Hartin 3,5-litrasia V10-koneita. Ja sitten Larustalli, josta aika vähän olemme saaneet näistä sankareista kuvaa. Philip Alliot ja Erik Omaa, ranskalaiskuljettajat, jotka silloin ajoivat Larustallin autoilla, niin heidän autoissaan oli Lamborghinin V12-moottorit. Ja ettei tuossa nyt, eikö tuo oli Tyrelli? Ja tässä oli Larustallin auto jäänyt sinne radan varteen. Ja siinä lienee kyseessä nimenomaan Philip Alliot. Numerolla 19, aivan oikein. 29-vuotias ranskalainen Philip Alliot. Joo, eli Lamborghinin koneella Larus kiersi silloin rataa ja luonnollisesti sitten Ferrarilla oli omat Ferrarin V12-koneet, joita käytti myöskin Scuderia Italia-talli, jotka olivat noita asiakaskoneita ja aika pahaan paikkaan jäänyt sen sijaan. Tässä Erik Komaa jatkaa toisella Larustallilla. Erik Komaa tuntee tuosta punaisesta kypärästä ja pientä ruuhkaa siinä on. Keltaisessa kypärässä jää jalkoihin tuossa 22-vuotias brasilialainen Christian Fittipaldi. Fittipaldi on mukana Minardin toisessa autossa. Kun toisella, tässä se tulee. Numerolla 19 ajanut Philip Alliot jää siihen vaikeaan pahan paikkaan ja sitten sinne jää vähän sivummalle tämä toinen kuljettaja, mutta siinä on jarrutus jää liian myöhäiseen vaiheeseen tuossa ja hän osuu sitten tuohon Allioon autoon. Liekit lyövät takaa. Se on joko Yukio Katayama tai André de Cesaris. En huomannut katsoa numeroa. Katajaman numero 3 ja André de Cesariksen numero 4. Sitten on vielä yksi moottori, joka tässä kisassa oli tallien käytössä. Ja se oli Sauberin Mercedes-moottori, 3,5-litrainen P10-kone. Toki moottoria kutsuttiin nimellä Sauber silloin, että sitä ei kutsuttu Mersuksi, vaikka
Se oli itse asiassa Ilmoorin tehtaalla rakennettu moottori, jonka auton kyljessä luki Concept by Mercedes-Benz, mutta se oli Ilmoorin rakentama V10-kone ja se sai sitten tuota ennen kauden alkua nimekseen tuo moottori Sauber V10-moottori. Ikävä kyllä, molemmat Sauberit ovat nyt sitten tässä vaiheessa, tässä kilpailussa jo ulkona. Benlinger jäi tuon Andretin kanssa kolarin jäljiltä tuonne hiekalle. Ja J.J. Lehto joutui ajamaan autonsa varikolla teknisen ongelman vuoksi. Oliko meillä mahdollisesti jopa tietoa, mikä oli tuo J.J.n keskeyttämisen syy? Ainoastaan se, että auton ajettavuus oli niin surkea, että J.J. sanoi, että ei sillä pysynyt radalla ollenkaan. Ja hän ei viitsinyt sitten ottaa sitä riskiä, että tällaisella vähän vaikeassa olosuhteessa menisi ja rikkoisi autoa. Ja tuntien Peter Sauberin tarkkuuden näissä talousasioissa, niin voi olla hyvinkin, että tallipäällikkö sanoisi, että jos se on niin vaikeaa, niin tuu pois, ettei mene autorikki. Ai, tällaista on aina silloin tällöin nähty, että pudotetaan alas, vaikka ei ole vielä rengas kunnolla kiinni. Jean Alesille myöskin uutta sadekelin kumia alle ja sitten alkaa tuo raivokas taistelu. Hän oli kakkosena, Sennan jälkeen toisena tässä kilpailussa. Ja Sennan jälkeen siellä tulee sitten kierroksella ohitetut muun muassa toinen Benetton, eli Ricardo Patrese tulee tuolla. Vihreän keltaisella on tämän letkan neljäntenä. Siinä oli Sennan takana mielestäni, olisiko Derek Warwick footworkilla. Vaikuttaa siltä. Prost on nyt tässä vaiheessa tutulla paikallaan toisena 14,7 sekuntia Sennan takana. Ja ihmeitähän tässä täytyy tapahtua, jos tässä vielä tuo kärkipaikka vaihtuu. Niin tasaisesti on menty tähän asti, mutta kun kyseessä on Formula 1, on mielenkiintoista nähdä, että vieläkö tässä syntyy rajumpaakin taistelua. Ja mitä tekee tämä kylmä, kolea, sateinen, pilvinen, sumuinen, utuinen keli? Siinä tulee Prost. Ei aivan ole näköetäisyyttä tällä lähtösuoralla kilpailua johtavaan Ayrton Sennaan, mutta kenties tuolla notkon pohjalla sellainenkin sitten löytyy. Numerolla 24 meni siinä toinen Minardi-kuljettaja Fabrizio Barbazza, 30-vuotias italialainen, valkoinen Minardi. Tämä on Barbazzalle vähän oudompi nimi noin kautta historiaan. Jopa olin unohtanut, että tällainenkin kaveri on joskus Formula 1 ollut, mutta tämä on hänelle jo kolmas kausi. Mutta kun tilastoja vähän tarkemmin katsotaan, niin samalla myöskin viimeinen. Kyllä, ja Barbazza oli niitä italialaisia, jotka näytti jonkin verran osaamistaan Formula 3000-sarjassa ja sitä kautta aukesi tie Formula 1. Ja kyllä täytyy myöntää, että 90-luvun alussa niin aika moni italialainen onnistui sitten löytämään erilaisten sponsoreiden, samalla kun Aguri Suzuki Footwork-tallin kuljettajana joutuu jättämään kilpailun kesken ja tarkoittaa sitä, että kierroksia ajettu 29. Tuossa vaiheessa Aguri Suzuki oli 32-vuotias ja jo kuudes kausi. Senna Prost Hill, Barrichello, Alesi, Herbert. Ja sieltä tulee Barbazza, on noussut jo seitsemänneksi. Patrese tuolla Benettonilla on kahdeksas, Christian Fittipaldi 9, Derek Warwick, Thierry Boutsen ja Alex Zanardi. Eli aika hyvin Minardit tuossa kohtaa sijoilla 7 ja 9. Ja vettä sataa koko ajan, niin kuin tämäkin korkeammalla kraanan päässä oleva tornin nosturin nokassa oleva kamera kuvaa meille kertoo. Ja näin pitkässä letkassa siellä ohitellaan jo kierroksella, tuossa jää Christian Fittipaldi. Ja sitten sieltä takaa tulee Damon Hill, joka ohittaa aivan pian varmasti myöskin Fittipaldin ja nousee sitten kenties puhtaammille linjoille piakkoin taistelemaan ihan paremmista paikoista, mutta Fittipaldi pitää tiukasti kiinni tuosta omasta paikastaan. Muistan noihin aikoihin, kuinka Christian Fittipaldi paljon suomalaiskuljettajien Mika Häkkisen ja Mika Salon kanssa työtä tehneenä tuolla Formula 3-sarjassa, niin osasi ihan sujuvasti muutaman suomalaisen kirosan. Osasi. Itse asiassa niin kaudella 1991 ajoi kilpaa Mika Häkkisen tallikaverina Westchery Racing Teamissa Formula 3-sarjaa. Ja tuon kauden aikana niin lähinnä hän nuo voittaminen. Siellä oli itse asiassa 4 miestä, jotka voitti kilpailuja. Ne olivat Mika Häkkinen ja Mika Salo. Christian Fittipaldi voitti yhden kilpailun. Ja mies nimeltä Steve Robertson voitti yhden kilpailun. Ja varmaan aika moni tätäkin lähetystä katsovat saattavat tietää,
ja sen, että tuo kyseinen Steve Robertson, joka silloin kilpaili Formula 3-sarjassa Englannissa, on tänä päivänä Kimi Räikkösen manageri. Prost jälleen varikolle. Jälleen varikolle. Kolmas kerta. Ja nyt pistetään kuivan kelin renkaan. Eli jälleen on sade lakanut ja tuo kuiva keli tuolla radalla on sen verran kuiva, että sinne voisi liksillä lähteä. Ja Minardin eteen suoraan. Vauhdilla. Mutta kun katsoo tätä kameran linssiä, niin tuntuisi siltä, että jälleen tuli tehtyä väärä päätös. Siltä tuntuu. Eikö näytä vähän siltä, että jälleen on vesisade alkanut? Toki siellä nyt Prost tietää sen, että tuo ajolinja on kuiva, mutta jos tuo sade alkaa jälleen uudestaan, niin ei kauaa kestä, niin se on jälleen niin liukas, että saa olla kyllä kieli keskellä suuta, että pystyy pitämään auton radalla. Tässä nyt on vähän tämmöinen harakiri-taistelu. Yritetään saada Sennan päänahka hinnalla millä tahansa. Sennalla sadekeli renkaat ja hänellä oli selkeä johtoasema tuossa edellisen kerran väliaikoja, kun katsottiin. Ja Prostin varikkopysähdys tietää sitä, että siihen tulee plus 20 sekuntia aina. Kyllä, ja nyt Senna tulee sisään. Oi. Senna on saanut radiolla tiedon siitä, että nyt siellä pystyy ajamaan slikseillä. Ja varmasti Senna tietää, että Prostilla on sliksit autossa ja Senna tulee nyt aika lailla siellä pienessä sivuluisussa varikolla. Ja katsotaan, joo, sliksiä siellä, slikseenkaat siellä odottavat. Ja jälleen pyytäisin kiinnittämään huomiota tähän, kuinka paljon ihmisiä on tässä varikolla ja minkälaisiin asuihin pukeutuneena he touhuavat auton ympärillä. Nyt menee turhaa aikaa. Todella paljon. Senna osoittaa selvästi 16 sekuntia jo nyt. Merkkejä. Ja täältä tulee Prost. Mutta Senna ehti edelle. Kyllä. Aikaa lähelle meni. Joo, mutta siinä meni oikeastaan se etu, mikä Sennalla oli, niin ei nyt ihan kokonaan, mutta suuri osa siitä. Ja nyt Damon Hill. Mielenkiintoinen ruletti on nähty kyllä varikolla, ja tämä on rikastuttanut tätä kilpailua paljon. Voi toisaalta kyllä sanoa, että kun tuohon aikaan näitä television jättiskriinejä ei ollut tuolla katsomon reunoilla palvelemassa paikalla olevia ihmisiä, niin kyllä siellä todennäköisesti aika moni on pihalla, että kuka tätä kilpailua oikein johtaa ja mikä se 10 parhaamman järjestys on. Se on ihan totta, Matti. Se oli äärettömän vaikea kilpailu jopa niille ihmisille, jotka saivat seurata tätä, sanotaan nyt lehdistökeskuksessa, jossa tuo informaatio kuitenkin pelaa koko ajan loistavasti, niin jopa siellä oli aika jo vähän vaikeaa tietää, että mikä tuo tilanne on. Mutta tämä oli tämän kilpailun erikoisuus oli se, jos se nyt väärin muistan, niin ennen kuin ruutulippu heilahtaa, niin Prost tulee käyneeksi muistini mukaan tuolla varikolla 7 kertaa. Se on aikamoinen määrä. Eli yhdessä kilpailussa. Tässähän on vielä riemua odotettavissa. Kyllä. Siellä menee Senna puhaltaa vauhdilla ja kun katsotaan vielä Sennan meritit tähän asti, 144 kilpailua takana ja 3 mestaruutta. Ne tulivat pari vuotta aiemmin, se viimeinen, eli 88, 90 ja 91. Hän oli kovan luokan tekijä, suuri lahjakkuus. Tuossa on aika mielenkiintoinen kuva äsken meille näytettiin. Siinä meni Alain Prost ensin, sitten sieltä tuli toinen Benetton-auto, eli Ricardo Patrese, ja vähän sen jälkeen. Eli nyt tilanne on tämä. Prost johtaa Senna toisena. Siinä on välissä jäävä Ricardo Patrese Benettonin keltaisella autolla on kuitenkin näistä kahdesta jäänyt jo kierroksella. Hupsista, tässähän kävikin vähän vanhanaikaisen. Kyllä, niin kauan meni Sennalla aikaa. Sanotaan, että siinä 18, melkein 19 sekuntia varikolla. Eli hän menetti ei pelkästään johtonsa, vaan myös tuntuvan johdon. Eli ihan nappiin toi juttu. Nyt on mielenkiintoista katsoa. Gian Alesi Ferrarilla varikolla. Onko peli pelattu? On, näyttää siltä. On. Vaihdelaatikko. Sen voin kertoa. Että Ferrarin vaihdelaatikko otti ja petti. Toivottavasti ei tällä kaudella 2008 petä kertaakaan. Ei. Mutta silti. Joo, varmaan yrittää lähteä, mutta suomennettuna tuo vaihdelaatikon pettäminen tarkoittaa sitä, että läheskään kaikki vaihteet eivät enää olleet Gian Alesilla käytössä. Ja kun noita kierroksia tulee 36 täyteen, niin Gian Alesi joutuu jättämään sitten kilpailun kesken. Siinä kilpailua johtava Prosti. Tuossa välissä menee Michele Alboreto. Ja tässä tulee sitten kakkosena oleva Ayrton Senna. Ja todellakin tuossa varikkopysähdyksen aikana Prost pääsi ohitse, vaikka me olimme näkevinämme toisin päin tuon tilanteen. Ja siinä näkyy sitten Prostin nälkä. Hän haluaa voittaa tämän kilpailun ehdottomasti. Teki loistavan ensimmäisen kierroksen, ohitti kaikki edessä olevat kuljettajat ja nyt sitten
pitkään johdettuaan varikkopysähdyksen epäonnistumisen myötä putosi toiseksi ja on aloittanut hillittämän takaa. Siinä on nyt Alboreto joutu antamaan tietä ja sehän onnistuu hyvin. Alboreto antaa tyylikkästi tilaa ja Senna pääsee rajuun taisteluun Prostin etumatkan kaventamisesta. Siinä he menevät. Harmillisesti meille ei ajanotto tarjoa tätä eron kutistumista, kaventumista, koska se on varmasti ihan konkreettista. Prostin ja Sennan välisen eron kaventuminen. Miten nopeasti se oikein sitten tapahtuu ja mitä kaikkea tässä vielä tapahtuu, kun tätä jännittävää kilpailua seurataan. Siinä on Damon Hill ja hänen edessään käsittääkseni Rubens Barrichello. Joo, ja sitten perässä tuolta tulee Aleksanardi. Sieltä tulee Zanardi. Eli siinä menee Barrichello, Damon Hill ja sitten Alex kolmas Zanardi. Ja kyllä. Ja Zanardi käsittääkseni viidentä. Kyllä. Jälleen Sennalle kuitenkin tässä näytetään näitä nopeita kierrosaikoja. Sekin on hyvä asia. Kyllähän nakuttaa koko ajan nopeampia kierrosaikoja. Nyt eli melkein veikkaan, että kohta on semmoinen tilanne, että saadaan sekä Prost että Senna samoihin kuviin. Tuossa lähtösuoralla taistelupari jo vilahti samassa kuvassa, eli ja nyt jälleen. Ero ei ole kovin montaa 100 metriä. Mahtaako olla edes 100 metriä? Mutta mielenkiintoista nähdä, missä kohtaa sitten meille sellainen tarjotaan, kun tässä katsotaan nyt tämän kolmannen paikan taistelua, eli Barrichello vastaan Damon Hill. Kaksi keltanokkaa, siinä menevät peräkkäin. Barrichello siis kolmantena ja hänelle tämä kilpailu on kolmas kilpailu. Damon Hillille, joka on neljäntenä tässä näin, tämä on viides kilpailu. Hän ajoi edellisenä vuonna 1992 Brabham Chadilla. Kyllähän tämä Rubens Barrichello oli aivan loistava kilpailu, jos ajatellaan, että mies ajaa todellakin uransa. Ja Prost jälleen. Tulee jälleen sieltä. Onkohan nyt ja jälleen sadekelirenkaiden vuoro? Kyllä. Eli nyt jälleen alkanut uudestaan satamaan. Ja jos en ihan väärässä ole, Matti, niin tämä lienee jo neljäs varikkomisäilys Prostille tässä kisassa. Olisiko jo viides? Ainakin neljäs. Ainakin neljäs. Vedetään viiva seinää. Näin menee Prost ja Senna on mennyt menojaan. Näin helposti Sennalle tarjoutui jälleen tuo tuulen halkaisijan paikka. Mutta nyt täytyy muistaa se, että siellä tulee vettä taivaalta. Prostilla on sadekelirenkaat ja Senna jatkaa nyt toistaiseksi vielä noilla kuivan kelirenkailla. Ja kieltämättä nyt tässä tavallaan otetaan myös mittaa miehen ajotaidoista ja myös rohkeudesta ja siitä, että luottaa siihen, että pystyy pitämään pienessä tihkusateessakin tuon auton näillä sliksellä tuolla radalla. Ja kyllä täytyy, jos verrataan tilannetta tähän päivään ja mikä oli tilanne kaudella 1993, niin eihän enää sliksejä ei ole edes olemassa. Eli tänä päivänä autoissa, niin sanotuissa kuivan kelin renkaissakin on urat, jotka edes vähän helpottavat tilannetta silloin, kun rata on aavistuksen verran kostea. Mutta silloin kaudella 1993, kun rata tuli pinnaltaan kosteaksi, niin tuommoinen sliks on vähän samalla kuin olisi jäällä ajanut. Aivan. Ja pito oli todella minimaalinen. Sieltä tulee Alboreto ja nyt näyttäisi siltä, nyt että tulee vettä vähän enemmänkin. Vettä tulee nyt oikein kyllä rajusti. Eli sadekelin rengas on ehdottomasti näihin oloihin kaikkein paras. Kiva nähdä, siellä menee Damon Hill ja hänelläkin on vielä sileä pinta alla. Kyllä. Sen verran paljon tulee vettä, että kameran linssikin menee vähän huuruiseksi. Saa nähdä, tuleeko Damon Hill sisään. Nimittäin tämä nimenomaan tämä Melbourne hiusneella mutkaan se, missä monasti tuota se vesi jää paikalleen, koska siinä tullaan niin hiljaisella vauhdilla. Ja Senna pelaa nyt rohkeaa ja pahtaa siellä. Yllättävän hyvä vauhti hänellä on päällä. Ja nyt tuo johto on näin päin. 16,6 sekuntia, eli tuo Prostin varikkopysähdys, siihen tuli tällainen ero. Kyllä. Mutta veikkaanpa niin, että Prostilla on kyllä nyt kierrosajat vähän parempia kuin Sennalla, koska Sennalla on tuo sileä pinta. Se ei voi antaa hyvää pitoa jälleen sateen yltyessä. Kiva nähdä, että mitä Senna tekee, kun hän tulee tuohon kohtaan, mistä ajetaan sisälle varikolle. Lähteekö hän vaihtamaan renkaita tai uskaltaako vielä painaa yhden kierroksen tuossa tihkusateessa kuivan kelin renkailla? <tuh->
Siinä jälleen kuuden listaa. Kuusi parasta saa siis pisteitä Senna Prost Hill. Joo, ja pari kelloa siinä Hill on päässyt. Hill on pari päässyt kelloa ohi. Herbert Patrese viidentenä ja kuudentena. Johnny Herbert ajaa siis Lotus Ford-autolla. Ja Senna jatkaa edelleen slikseillä. Sieltä ei ihan vielä takaa tule. Ei ole tuossa Prostin auto. Miten ei kaukaa ole. Prost tulee sieltä? Tuolta taittaa Prost. Tässä tulee toinen Erik Komana ja Malarus. Ja täältä tulee Alan Prost. Kyllä. Kyllä. Kolminkertainen maailma. Kaksi kolminkertaista maailmanmestaria ovat siinä nyt noin 17 sekunnin päässä toisistaan. Edelleenkin olisi todella mielenkiintoista nähdä, miten nämä erot liikkuvat, venyvät, kutistuvat, kun ajetaan aivan päinvastaisella rengassa. No vähän se on kutistunut. Mielestäni sekunnin verran. Sekunnin verran se on kaventunut. Yllättävän vähän. Yllättävän vähän. Jos ottaa sen vaan, että jos tuota tuolla kuivalla linjalla pystyy noilla slikseillä ajamaan nimenomaan suoraa, niin pystyy ajamaan kovempaa ja sillä lailla Senna pystyy pitämään tuo. Mutta mutkat on otettava kyllä vähän hiljaisemmalla vauhdilla kuin Alain Prost näillä sadekelirenkailla. No nyt siinä on Sennalla vähän vielä hässäkkää noilla kierroksella ohitettavien kanssa. Sen verran voimme myöskin kuvan ulkopuolelta kertoa, että jos tämä nyt on joillekin muillekin viimeinen kausi Formula 1, niin tämä on viimeinen kausi myöskin suurelle ranskalaiselle. 24. eli Matin päivänä vuonna 1955 syntyneelle Alain Prostille. Hän ehti ajaa urallaan 199 kilpailua, harmittavasti yhtä vaille tasan 200. Voittoja hän saalisti koko pitkällä urallaan 51. Palkintokorokkeella Prost oli 106 kertaa, paalupaikkoja 33. Ja jos sitten katsotaan surullisesti 1.5.94, eli vuosi tästä eteenpäin suurin piirtein näiden kuvien ottamisen jälkeen Boloniassa, eli tuolla Imolan radalla menehtyneen Ayrton Sennan merittiä, kuvassa olevan kuljettajan merittilistaa. Mestaruudet olemme jo todenneet, samalla kun Damon Hill tulee varikolle. Senna aloitti kilpailuja kaiken kaikkiaan 162 kertaa. Yhden kerran hän karsiutui. Voittoihin Senna ylsi 41 kertaa. Paalupaikkoja saalisti 65. Palkintokorokkeella Senna oli 80 kertaa. Jos sitten otetaan oikein isoja lukuja, niin hän ajoi Formula 1:llä kaiken kaikkiaan 37 934 kilometriä. Ja johti näistä kaiken kaikkiaan kilpailuja 13 676 kilometriä. No suuri taistelija. Jos ajatellaan Ayrton Sennan poikkeavaa erinomaisuutta, niin kyllähän hän tavallaan hänet nimitettiin herra aika-ajajaksi, Mr. Pole Position, koska hän keräsi urallaan peräti 65 paalupaikkaa ja tuo ennätys hän säilyi vuosikausia ja ainoa mies ja mies, joka sen sitten myöhemmin rikkoi, oli Michael Schumacher, joka onnistui keräämään muutaman paalupaikan enemmän, mutta jos ajatellaan tuota formula-uran pituutta, niin Schumacherilla se oli huomattavan paljon pitempi kuin Ayrton Sennalla koskaan. Mutta toinen erikoisuus, joka liittyy tähän... Thierry Boutsen antaa siinä tietä. Toinen erikoisuus, joka liittyy tähän kauteen 1993 ja Alain Prostiin, oli se, että edellisen kauden mies vietti vapaalla. Ei ajanut pätkääkään eikä kilpailuakaan. Nimittäin kausina 90 ja 91 Alain Prost ajoi Ferrarilla. Sitten kauden 92 piti välivuoden, koska ei suostunut Ayrton Sennan tallikaverina jatkamaan ajamista tai ajamista yleensä missään tallissa. Se oli mielenkiintoinen vaihe. Kyllä, ja tässä 93 kaudella niin Prost sai kuulla, että Ayrton Senna on tulossa kaudella 94 Williamsilla, ja näin ollen Prost päätti, että tämä jääkö hänen viimeiseksi kaudeksi, ja näinhän tapahtui. Ja kuten tuossa jo vähän aikaisemmin kerroimme, niin ennen kuin kausi 93 oli saatu lopullisesti pakettiin, niin maailmanmestariksi kruunattiin Alain Prost, se oli hänen neljäs maailmanmestaruus. Ja tässä Ron Dennis, nuori, hiukset valtoimenaan tuolla varikkomuurilla, mies, jonka tuo hiuskuontalo on sittemmin hieman ohentunut.
Hieman. Hieman, joo. Tallipäällikkö Ron Dennis. Kovien paineiden alla ennen tätä kautta nimenomaan tämän miehen ansiosta taivutteli koko ajan, yritti saada sopimusta. Ja ei syntynyt muuta kuin sitten kilpailukohtainen sopimus ja kovalla hinnalla. Kyllä. Kyllähän Ron Dennis oli oppinut tuntemaan Ayrton Sennan, mies, joka voitti hänelle 3 maailmanmestaruutta, niin Ron Dennis ihan tiesi ihan tarkkaan, että jos hän saa Alan Prostin tuohon autoon, vaikka se ei ole yhtä kilpailukykyinen kuin oli Williams kaudella 1993, niin katso, nyt taas tulee taivaalta vettä. Nyt tulee taas vettä siihen malliin, että eikö hän nyt taas pidä antaa pieniä varoitusmerkkejä tuonne varikkosuoralle siitä, että kohta alkaa pieni hässäkkä taas tuolla varikolla. Näinköhän siellä riittää renkaita enää. Vanhoja käytetään jo varmaan kohta uudelleen. Siellä menee pari kelloa. Autolla numero 19. Ei anteeksi, pari kelloa ajaa numerolla 14, mutta tässä nimenomaan. Tämä huima brasilialaiskuljettaja ja ihailee suunnattomasti maanmiestään Ayrton Sennaa. Ja varmasti tämän kilpailun jälkeen entistä suuremmin silmin. Tuo Sennan ensimmäinen kierros piirtyi todellakin suureen historiaan. Se oli valtavan hienoa työtä. Ja siellä menee sitten Ayrton Senna ja edessä menee Johnny Herbert. Mutta tässä 20 sekuntia on Sennan ja Prostin välinen ero. Ja jännittävää havaita. Senna kuivan kelille sileillä renkailla ja Prostilla kuvioitu sadekelirengas. Senna menee kovempaa. Kyllä. Siinä professori ei oikein nyt. Ei, tämä keli ei ollut kyllä Alan Prostin mieleen ollenkaan. Ja niin kuin on aikaisemmin sanottu, Matti, niin Alan Prost niin loistava kuljettaja kuin olikin, niin ei ollut koskaan ihan kotona silloin, kun oli tuota sadekelin kilpailu kyseessä tai muuten vaan olosuhteet niin kuin kosteuden takia vaikeat. Muista muun muassa tapahtuman. Siinä, oi oi! Siinä antaa Ayrton Senna vähän käsimerkeillä Johnny Herbertille tiedoksi, että pikkusen aikaisemmin voisit siirtyä syrjään, kun mestari tulee. Kierroksella ohitettavana kuitenkin Johnny Herbert. Niin olin sanomassa Prostin sadekelitaitoihin liittyen, että näihin aikoihin kutakuinkin, oliko muutama vuosi aikaisemmin Alan Prostin Imolan sadekelikuviossa lämmittelykierroksella Ferrari karkaa käsistä ja menee nurmikon kautta ja jää sinne. Se oli kyllä masentava tilanne. Se oli käsittämätöntä, että miten voi... Nimenomaan lämmittelykierroksella. Joo, miten voi Prost käsitellä autoaan. Mutta että hän todellakin oli koko uransa aikana hyvin epävarma märällä kelillä. Senna päinvastoin. Keli kun keli. Kyllä. Ei väliä. Se on just näin. Niin kuin nämäkin kuvat kertovat. Rata on märkä. Hän ajaa kuivan keli renkailla. 21,5 sekuntia ero toisena olevaan Alan Prostiin, joka tulee siellä sadekelirenkailla, mutta ei mahda mitään. Senna menee menojaan. Ja nuo englantilaiset sadekuurot, miksikä niitä nyt tämmöiset tihkusadekuurot, niin vaikka tuo rata-alue kaiken kaikkiaan Donningtonissa on, ei mikään valtava voi olla, koska rata on vain 4 kilometriä pitkä, niin tuota, siitä huolimatta saattoi olla tilanteita, että radan toisessa päässä satoi vettä ja toisessa päässä ei. Nyt se tulee vielä. Joo, tämä. Siinä vielä kerran saa Johnny Herbert ikään kuin nähdä kunniansa. Ei kuule, ei pystynyt kuulemaan mitään, mutta näki kunniansa. Kyllä. Et jos ajatellaan, että kummonen kuljettaja Ayrton Senna aikanaan oli, niin kyllä aika armoton mies hän oli, että ei juuri armoa antanut, jos ei sitä pyytänytkään. Kuuma latino. Kyllä. Kuuma latino kaikella tavalla. Kyllä. Mutta samalla alleviivaten erinomainen lahjakkuus Formula 1. Tässä näkyy hienosti tämä Donningtonin korkeusero. Eli piipahdetaan tuolla notkon pohjalla. Donningtonin vanha linnoitus tai linna on hyvin lähellä tuota notkon pohjaa. Siellä on sellainen näyttävä kaarisilta muun muassa. Ja sieltä sitten noustaan jälleen tänne korkeammalle alueelle. Lasketellaan tuolta sitten lähtösuoran alueelle. Näin mennään tuon ison varastorakennuksen seinustaa pitkin juuri tällä kohtaa. Ja muistan aina sen, kuinka auto ajaa tuolla suoralla, niin tuo ääni kaikuu todella voimakkaana tuon talon seinästä, metallipintaisen talon seinästä ja antaa sitten oman efektinsä tämänkin kilpailun tapahtumiin kaikella tavalla. Ja hyvin varovaisesti mennään. Nyt vaikuttaa jälleen siltä, että
pikkuisen kuuro on voimistunut. Senna Prost parikello kolmantena, loistavasti ajaa parikello. Hill neljäntenä, Herbert viidentenä ja Patrese kuudentena. Patresella siis Benetton Ford-auto. Ja niin kuin Erkki Mustakari jo aiemmin tässä mainitsi, Benettonilla on Fordin tehdasmoottori. Kyllä. Harmillista oli Schumacherin epäonni ja hän joutui hiekalle. No se oli toi sadekuuro yllätti vähän sumin vielä siinä kohtaa, että slikseillä ajettiin märällä radalla, niin silloin lähti pikkusen lapasesta auto. Ja kyllähän Schumacher oli nopea poika oppimaan ja tuli sitten myöhemmin eräänlaiseksi sadekelin mestariksi ja ajoi monta monituista hienoa kilpailua pahoissa sadekelin olosuhteissa. Ja monet suuret Schumacher-fanit antoivat hänelle tämmöisen sademestarin lisänimenkin peräti sen takia, että hänestä tuli niin taitava kuljettaja sitten myöhempinä kausina. Näinköhän siellä valmistauduttiin nimenomaan tämän miehen renkaiden vaihtoon. Jos me aikaisemmin veikkasimme, Matti, että niitä käyntejä on ollut 4, niin varmaan niitä on tähän mennessä jo 5. Siellä saattaa olla nyt Alain Prostilla 6. varikkopysäydys odottamassa. Ja niin hauska oli se, kun satoin, että riittääkö renkaita enää. Niin aivan. Ainakaan uutta kumia. Senna tyylittelee tässä. Näin, ja lähtee jälleen uudelle kierrokselle. Ja siellä takaa taisi olla edelleenkin Alboreto. Tässä numerolla 8 siis Ayrton Senna. Mutta varikolla ei nyt kuva näyttää olevan mitään ihmeempää tapahtumassa. Missä on Prost? Hän tuli siis noin 16 sekunnin päässä. Nyt jos Prost on tällä kierroksella tulossa varikolle, hän pitäisi varmasti päästä myöskin TV-ruutuihin. Sieltä hän tulee! Kyllä. Tässä kohtaa tietysti Prost tietää, että hän on jäljessä Sennasta, mutta haluaa pelata varman päälle. Ja tulee. Ja katsotaan lähikuvaa näistä renkaiden pinnosta. Taas sliksit alle. Olikohan sitten kyseessä sellaiset sliksit aikaisemmin, että ne eivät enää ole... Ai. Siinä annetaan nyt tasotusta vielä ja kellokin ehti jo pysähtyä. Oho. Mikä oli tuo vimpain, minkä hän otti taskusta? Moottori sammui ja se täytyy uudestaan. Sitä ei saa työntämällä käynnistää, koska siitä seuraisi hylkäys. Jotain osaa siellä nyt yritetään käsin säätää. Joo, ja nyt sinne pitäisi asettaa tuo paineilma. Niin, että sinne saadaan tuo paineilma laite kiinni, niin se edellytti jonkun tulpan poistamista tai vastaavaa. Olisiko mahdollisesti sitä kautta vapautettu vaihdevapaus? Voi hyvin olla. Nythän pääsee jatkamaan, mutta ero on suurin piirtein jo minuutin luokkaa. Jos tuossa menee... Siinä menee sen. Joo, yli kierroksen jäänyt jo tässä kohtaa. Ainoana samalla kierroksella tässä vaiheessa. Olisikohan näin? Ayrton kyllä. Ayrton Senna lienee ainoa mies tällä hetkellä, joka on itsensä kanssa samalla kierroksella. Kaikki muut ovat jääneet mielestäni vähintään kierroksella. Siinähän menevät peräkkäin, mutta 4 kilometriä on heidän eronsa toisiinsa. Rankkaa. Ei ollut Sennallakaan ihan puhdastua edellinen varikkopysähdys, mutta oliko se sitä edellinen, mutta nyt oli sitten Prostilla oikein rankimman mukaan. Ehkä näin jälkeenpäin ajatellen, niin voisi tietysti sanoa, että jos Prost peilaa vähän näitä tapahtumia aikaperspektiivissä, niin voi tietysti todeta, että väliäkö sillä, so not. Kuitenkin vuonna 1993 hän on maailmanmestari. Kyllä, kyllä. Eli tällä kaudella. Tämä on 3. kilpailu 1993 ja tähän kun pistetään plakkariin vielä sitten muutama kilpailu lisää, niin hänet kruunataan kauden 1993 Formula 1 maailmanmestariksi. Ja siellä kova taistelua. Pari kelloa ahdistaa siinä Ricardo Patrese ja menee ohi. Se oli tyylikäs veto. Ja pari kello kasvattaa heti vauhdilla tuota eroa. Ei nyt kovin suureksi, mutta näyttää olevan kovasti vauhti kohdallaan pari kellolla. Ja hän menee nyt tuossa. Mahtaa olla kilpailussa kolmantena, vai nousiko peräti toiseksi tuon Prostin varikkotapahtumien jälkeen? En nyt ole ihan varma siitä, mutta joka tapauksessa tämä oli aivan loistava kilpailu Rubens Barrichellolta. Oli todella sääli, nimittäin tässä tulee tapahtumaan nuoren Prostin kohdalla semmoinen tilanne, että hänen kilpailu jää kesken, kun matkaa maaliin on vain 6 kierrosta. Ja jos sen vähän väärässä ole,
niin sillä hetkellä hän oli kilpailussa kolmantena. Se oli todella vahinko nuorelle pari kellolle, joka oli ajamassa vasta uransa kolmatta kilpailua. Vahvat näytöt hän on joka tapauksessa jo tässä kilpailussa antanut tallipäälliköille ja alaa seuraaville. Ja tuloksethan me tiedetään. Ei kuitenkaan maailmanmestaruutta pari kello ole pystynyt saavuttamaan. Ei, mutta ajoi kuitenkin sitten myöhemmin urallaan Ferrarilla 9 GB-voittoon. Ja siltä osin voidaan todeta, että jätetään tuo voittolaatikon kansi vähän rakoselleen. Nimittäin pari kello jatkaa edelleen uransa Hondan kuljettajana tällä hetkellä, vaikka aika harva meistä uskoo siihen, että Hondastaan alkavalla kaudella vielä voittoihin, mutta mistä sitä ikinä tietää, mitä tapahtuu. Ei tässä tarvitse mennä ajassa taaksepäin kuin kaksi kautta, niin Hondalla Jenson Button-niminen brittikuljettaja otti silloin voiton. Ja silloin elettiin kautta 2006 ja siinä oli se hauskuus siinä kaudessa, että McLarenilla ei otettu yhtään voittoa, mutta Hondalla yksi. Mutta nyt kaudella 93. Onko siinä nyt, siinä meni niin hiljaa? Siinä taisi olla nyt sitten siinä meni niin hiljaa. Parikella. Kyllä. Jordan Hart Tallin autolla. Ollaan ihan Jordan Tallin kotikulmilla. Tallin pääpaikkahan on Silverstone ollut. Mutta nyt sitten, nyt on tiukkaa täällä kierroksella ohitettavien parissa pörrää Ayrton Senna. Yksi toisensa perää joutuu antamaan tietä. Siinä menee Minardilla numerolla 24 Barbazza. Hän antaa hienosti tietä ja sitten täällä menee edessä Ricardo Patrese. Ja Ricardo Patrese siinä. Ja nyt Senna tunkee tuohon väliin. Pääseekö hän Patresesta ohitse? Ei päässyt vielä tuossa tilanteessa. Mutta Senna ei ainakaan tunnu löysäävän yhtään tätä kilpailuviettiään ja kilpailurytmiä, ajorytmiään. Hän haluaa pitää samanlaisen tempon päällä ja tsemppaa todella rajusti. Nyt hän pääsee tuossa Patresen ohitse ja sitten tuossa näkyy nyt Barrichello oli toisena. Joo, ja on edelleen, se oli nimittäin Thierry Boutsen, joka ajaa toista Jordan-autoa, joka näytti sitten ajavan kovin hitaasti siellä. Ja Thierry Boutsen joutui keskeyttämään kilpailua, kun kierroksia oli ajettu 61 ja hänen keskeytyksensä syy oli se, että kaasutin petti. 62. kierros on nyt menossa, kun kaiken kaikkiaan tässä kilpailussa ajetaan yhteensä 76 kierrosta. Ja näin heittää Ayrton Senna sitten Erik Comaan ohitse. Eihän tuo McLaren ole edes yhtään likan. Se on edelleen kiiltää kuin uusi. Sade huuhtelee sen, mitä muut kenties rapaa tuolla aina välillä ovat heittäneet autoon. Tyylikkäästi kulkee McLaren Ford. Ja mennään huimaa vauhtia. Kilpailu lähestyy aivan pian jo sitten loppuvaiheita. Ja on mielenkiintoista nähdä, täällä, että... Ja kuinka... tässä tulee Rubens Barrichello. Ajattele ajaa uransa kolmatta GB-kilpailua ja kakkossijalla. Hienoa työtä. Erinomaisen hienoa työtä. Ei ihme, että hän on edelleen mukana kaudella 2008. Sen muistan tässä kilpailussa, niin kuin monet hienot juhlat päättyivät kyyneliin, niin se päättyi tämäkin kilpailu nuoren Barrichellon kohdalla kyyneliin. Mutta sen niin voi lähellä, sanoa, että niin lähellä hän oli loistavaa lopputulosta. Sen voi sanoa, että Eddie Jordan hyppii riemusta parhaillaan tuolla varikkomuurilla ja katselee tätä kilpailua. Kyllä, ja Eddie Jordanilla oli niin kuin joka ikinen vuosi noiden alkukausien aikana oli ongelmia hyvien sponsoreiden löytämisen kanssa. Ja tuossa autossa lukeva Sasol, se oli etelä-afrikkalainen öljyyhtiö, ja pitkälti tuon Sasolin mukaan tulon myötä, niin Eddie Jordan sai tallinsa budjetin sitten jonkinlaiseen kuntoon, ja pystyttiin lähteä tähän kauteen. Samalla kun sieltä Damon Hill tulee ja ohittaa Alain Prostin. Nousee kolmanneksi. Kyllä. Sehän oli brittiyleisölle suurta riemua. Kyllä. Erittäin hieno aggressiivinen ohitus. Ja Damon Hillille viides Grand Prix-kilpailu. Ja hän pystyi ohittamaan lentäen Alain Prostin. Ja tuossa tilanteessa hän lähtee nyt sitten ajamaan takaa hurjalla tempolla. Ensin Barrichelloa ja sitten Sennaa, mutta kyllä Senna on karannut niin kauaksi yli kierroksen päähän, että ja sen miehen tavoittaminen on mahdoton urakka ilman Sennan teknisiä ongelmia, mutta Barrichello on vielä siinä otettavissa.
Kovin matalalla laahaa siellä muutamat autot ja muutamin kohdin tulee rankat kipinäsuihkut. Ei niin pahat kuin ihan kilpailun alkuvaiheessa, koska autot ja kevenee. Prost ja jälleen Prost kerran varikolle. Tämä täytyy olla jo seitsemäs. Tämä täytyy olla jo seitsemäs, joo. Ja nyt saa nähdä, onko sitten taas sadekelirenka. Ei, kyllä siellä sliksiä laitetaan vaan alle. Ilmeisesti tuo edellinen kuivankelirengassarja ei oikein toiminut. Ja sehän oli yllättävää aika ajoin, että vaikka kaikki käytti saman merkkistä, eli Goodyearin renkaita tuon kauden 1993 aikana, niin monasti kuljettajat sanoivat, että joku sarja renkaita toimii hyvin ja joku toinen oli taas aivan surkea. Ja kun kuitenkin rengasseokset, joita kuljettajat käyttävät, olivat hyvin pitkin samanlaisia. Damon Hill leikkaa sisältä rohkeasti ja vetää Prostin ohi. Se oli hieno ohitus. Erinomaisen hieno ohitus. Ja tuossa voi melkein sanoa, että ehkä se tuli pikkusen varkain jopa Prostille tuo ohitustilanne. Todennäköisesti. Siellä menee Damon Hill tyylikkäästi tuolla mustavalkoisella, myöhemmin sitten näiden vuosien jälkeen hyvinkin tutuksi tulleella kypärävärityksellään. Ja muuten tavoittelee nyt pari kelloa. Se on muuten jonkun soutuseuran lippalakin ja toi design, joka Damon Hillin kypärässä on. Ja hän peri se isältään Graham Hilliltä, joka käytti niin ikään täsmälleen samaa kypärän väritystä uransa aikana. Ja muistan, että se olisi joku soutukerho, joka käytti semmoisia lippalakkeja, missä tuo väritys oli täsmälleen samanlainen, että se on se tausta tuolle vähän hassun näköiselle kypärän designille. Damon Hillillä loistava kilpailu ja onko tässä meillä nyt sitten pari kello vastaan Ayrton Senna, eli nyt pari kello. He ovat vielä samalla kierroksella, pienen hetken. Taitavat olla hetken aikaa samalla kierroksella. Ja oi, oi, oi! Pari kello pitää nyt maanmiestään hiukan pilkkanaan tuossa tilanteessa. Tarjoaa kuitenkin se ohituspaikan tuohon. Nyt Ayrton Senna nosti käden ikään kuin kiittääkseen, eikä niin kuin aikanaan Johnny Herbertin ohittaessa niin kuin toruakseen. Ja kyllähän Ayrton Senna tiesi, kuka tuossa oli hänen edessään. Maanmies, nuorukainen Rubens Barrichello. Siinä oli vähän mennä pasmat sekaisin tuossa, kun toinen ystävällisesti on antamassa tietä vähän myöhemmin. No nyt tulee pari kello varikolle. Hän tulee sieltä varikolle sisään. Ja Damon Hill siirtyy kilpailussa tässä vaiheessa toiseksi. Pari kello tulee sisään. Näyttää siltä, että onko kova kiire. Kyllä siellä touhutaan. Ja lähtee Mutta jatkamaan. Kyllä hän lähtee sieltä. 8,5 sekuntia. Ja hän pääsee jatkamaan. Oi oi, siinä on oikein kuoppainen kohta tuossa. Kipinäsuihkut tulee tuolta auton pohjalta. Ja Damon Hillille nopein kierrosaika. Nyt päästään alle 1.20. 1.19.3. Damon Hill on siirtynyt kilpailussa toiseksi. Damon Hillin suuret vuodet ovat vasta edessä, mutta tämä Doningtonin kilpailu oli varmasti Damon Hillin uraan yksi merkittävimpiä kilpailuja kautta historian. Sen, mitä hän ehti kilpailla kaiken kaikkiaan. Nimittäin sitten vuonna 1996, 3 vuotta myöhemmin, Damon Hill otti sen ainoan Formula 1:sten maailmanmestaruuden loistavalla ajolla. Ja silloin kovalla taistelulla muun muassa Michael Schumacheria vastaan. Kyllä. Tämä kausi 1993 käynnistyi Etelä-Afrikassa Damon Hillin kohdalta vähän harmillisesti. Yhteenajo Alex Zanardin kanssa tuolla Kialamin radalla päätti siellä kisan jo 16 aitun kierroksen jälkeen, mutta toinen kilpailu Brasiliassa päättyi kakkossijaan Ayrton Sennan takana ja se oli Damon Hilliltä hieno kilpailu. Ja tuo kolmikko Ayrton Senna, Damon Hill, Michael Schumacher tuolla Brasiliassa kolmen kärki, niin siinä noita mestareita oli sitten niinku myöhempien vuosien jälkeen niin kolme samalla palkintokorokkeella. Samanlainen on nyt järjestys niin kuin oli tuolla aiemmin. Eli edellisessä kilpailussa Brasiliassa, eli Ayrton Senna johtaa ja Damon Hill on toisena. Michael Schumacher, joka Brasiliassa todellakin oli kolmannella korokkeella palkintokorokkeen juhlallisuuksissa, on nyt poissa. Ja kuka sinne sitten nousee kolmanneksi? Sen meille aika varmasti ihan kohta näyttää.
Kaiken kaikkiaan siis 76 kierrosta ajetaan, ja täytyy sanoa, että tuon aikainen grafiikka, vaikka se oli hyvin edistyksellistä, niin sitä säästeltiin kyllä aika paljon. Kyllä. Ei kovin usein näytetä ruudussa. Ei, se on sääli. Se on meidän kannalta jopa nyt kaikkien näiden vuosien jälkeen sääli, kun tätä katsotaan 15 vuoden aikaperspektiivin siivittämänä. Mutta tänä päivänä tietysti tilanne on toinen, ja TV-katselijoita pidetään hyvin ajan tasalla. Siinä näkyivät nuo erot. 85 sekuntia pari kelloon oli tuossa kohtaa. Minuutti 15. Ero. Kyllä. Yhden kierroksen nopein kierrosaika oli siis äsken Damon Hillille 1.19,4 suurin piirtein. Aikaa, jossa kuivalla kelillä Prost pyyhälsi 1.10,4. Eli huomattavasti nopeammin, mutta niin kuin tuokin kuva kertoi, edelleen siellä on äärettömän märkää tuolla rata-alueella. Paikoin tulee kuuroja, mutta tuo ajoura on nyt niin hyvä, että kuivan kelin rengas sileä sliksi pitää ja puree hyvin. Se on mielenkiintoista, Matti, jos ajatellaan, että tuossa aika, jossa nopeimman ja hitaimman kuljettajan välinen ero oli 4,9 sekuntia. Ja jos ajatellaan, että Formula 1 on kehittynyt 15 vuoden kohta enempien vuosien aikana koko ajan, on tultu nopeammaksi ja autot ovat tulleet aerodynaamisesti tehokkaimmiksi ja niin edelleen, niin ero edelleen parhaimpien ja hitaimmien välillä on tuo 5 sekuntia. Samalla tasolla. Kyllä. Ja täällä näyttää olevan jopa aikaa jo listassa tuo prosentuaalinen ero, niin se on 7% ero. Aivan. Ayrton Senna ainoana samalla kierroksella. Sitten Damon Hill, Alain Prost. Ja siinä näkyy tuo ero. Pari kello on 85 sekuntia. Niin, onko pari kello edelleenkin toisena? On. Ja Damon Hill on kolmantena runsaat 90 sekuntia jäljessä. Niin oli, niin olikin. Siellä tulee Derek Warwick, Footwork. Mugen Hondalla. Lähti kilpailuun 14. ruudusta. Hän on 38-vuotias brittikuljettaja. Kokenut, varsinainen veijari, kyllä, voi sanoa. Kyllä. Erittäin kokenut mies. Voi sanoa, että varsinainen tällainen ilopilleri kuljettajien kokouksissa ja yhteisissä tapaamisissa. Yleensä aina mielenkiintoisia yllätyksiä löytyy hänen otteistaan. Ei niinkään radalla, mutta sitten tuolla viihteellä ja vapaa-ajan merkeissä. Joo, oli omalla tavallaan aika hyvä tämmöinen sarjajyrä, joka kerkesi ajamaan aika monen eri tallin palveluksessa ennen tätä kautta ja myös vielä tämän kauden jälkeenkin. Minä ohjaaja mielellään näyttää meille vähän Derek Warwickin suorituksia. Onhan kyseessä kuitenkin brittikuljettaja, ajetaan Britannian maaperällä Donningtonin rataa ympäri. Derek Warwickin kausi Formulassa alkoi kaudella 81, silloin Toleman Hart tallin kuljettajana, ja sitten noiden vuosien joukkoon mahtuu pienet rupeamat vuodet 84-85 Renaultilla, sitten 86 Brabham BMW-autolla, 87, 88 ja 89 Arrowsin autolla, sitten 90 Lotus Lamborghinilla ja sitten 90 Footwork Mugenilla. Ja täytyy muistaa, että tuo Footwork oli entinen Arrows, eli siinä japanilainen kuljetusalan yritys Footwork osti oikeudet tuohon Arrows-tallinnan. Pari kello oli siis todellakin tuossa vaiheessa neljäntenä, eli Hill Prost on siis Sennan takana tuo järjestys. Pari kello yrittää vielä sinnitellä vimmatusti. Ja kun Senna on tuossa kuvassa vahvasti mukana, niin todettakoon, että tämä on hänelle 10. kausi Formula 1:ssä. Tolemanilla hän aloitti vuonna 1984 ja piirsi historiaa vahvaa jälkeä. Sen jälkeen 1985-1986 Team Lotuksen kuljettajana nousu sen kuin kasvoi. Lotus Hondalla hän oli 1987 ja sitten 1988 vuodesta alkaen McLarenilla
aina vuoteen 1993, eli tämä on hänen viimeinen vuotensa McLarenilla. Tällä kaudella 1993 Ayrton Senna saavutti kaiken kaikkiaan 5 voittoa, mutta vain 1 paalupaikan, mikä oli sinänsä aika yllättävää. Ja sitten jos mennään asioiden edelle, vuosi 1994, siirto näiden autojen kuljettajaksi Williams Renaultille. Hän saavutti kaikissa ajamissaan kilpailussa paalupaikan, mutta ei yhtään voittoa. Ei yhtään pistettä edes. Jo 2 ensimmäisessä kilpailussa. Ensimmäinen kilpailu päättyi ulosajoon tuolla Brasiliassa kaudella 1994. Toinen kilpailu Japanin Aidassa. Kolari Mika Häkkisen kanssa johti sen kilpailun keskeytykseen. Ja sitten kolmantena vuorossa oli tuo surullinen Imolan vappukilpailu kaudella 1994. Patrese, Barbazza, Fittipaldi siellä ovat mainiosti myöskin Minardi-kuljettajat, mutta eivät sentään pisteillä asti. Tämä mies on tässä vaiheessa kilpailussa mainiosti toisena. Erittäin hyvää sarjaa ja saldoa tekee nyt sitten Williams-tallin tämän kauden kiinnitys Damon Hill. Jo edellisessä kilpailussa tuolla Brasiliassa hän oli ruutulipulle tultaessa toinen ja nyt niin ikään kynsin hampain pitää kiinni tuosta kakkospaikasta. Mutta on jo kierroksella jäänyt Ayrton Sennalle. Vaikka tässä lähestyy, voi päästä hyvinkin vielä ohitsekin. Se ei silti tuota Sennan asemaa heilauta vielä mihinkään suuntaan. Ja tämä onkin nyt mielenkiintoista katsoa, että päästäänkö Senna jopa Hillin jossakin vaiheessa ohitseen. Molemmilla kuivan kelin sileät sliksi. Ja näyttää siltä, että tällä hetkellä tuolla ei sada, eli tuo ajolinja sen kuivuu koko ajan, mutta kovin mielellään nämä miehet eivät näillä renkailla halua tuosta ajolinjalta poistua, eli haluavat ajaa pitkin tuota kuivaa radan osuutta, ja näin ollen niin tämmöinen ohitusyritys, mikä on kyllä varmasti mahdollista, ja voi vaikuttaa vähän siltä, että Damon Hillin Williams Renault on tällä hetkellä nopeampi auto kuin Ayrton Sennan ajama McLaren Ford. Niin ei kai se Damon Hillkaan halua mielellään lähteä luistelemaan tuonne kostealle pinnalle noilla slicks-renkailla. Ja varsinkin, kun pitäisi vielä haastaa Ayrton Senna siinä tilanteessa. Kyllä. Todellakin tässä nyt ei taistella ihan näin lähellä tämän kilpailun voitosta, vaan Damon Hill, tämä kuljettaja, on kierroksella jäänyt. Ja voi jopa olla semmoinen tilanne, että Ayrton Senna antaisi hänen mennä ohitse, mutta katsotaan nyt, mitä tässä tulee tapahtumaan. Donington! Vuonna 1993 Euroopan Grand Prix 11. päivä huhtikuuta. Sataa ja on todella kylmä keli. Rauhallisesti köröttelee täällä Alain Prost, joka ennen tätä kilpailua oli toisena maailmanmestaruuspistetaulukossa Ayrton Sennan johtaessa. Sennalla ensimmäistä kilpailusta kakkostila. Ja edellisestä kilpailusta Brasiliasta voitto, hänellä siis 16 pistettä. Alain Prostilla ainoastaan avauskilpailusta voitto, 10 pistettä. Eli tuossa vaiheessa kärkikaksikon ero oli niinkin kova kuin 6 pisteen luokkaa. Mutta sittemmin Prost sai vauhtia vähän enemmän. Luottamus kasvoi autoon ja kaikkiin tapahtumiin. Ja Prostista kruunattiin sitten myöhemmin kauden 1993 maailmanmestari Alex Zanardi. Nurmikon puolella ja nurmikolla on sateella liukasta sileän kelin renkaalla. Ja siinä menee nyt sitten koko joukko ohitse. Sieltä tulee Johnny Herbert ja Christian Fittipaldi joutuu nurmikolle. Saako hän mahdollisesti autonsa liikkeelle? Saa. Näin hän palaa takaisin radalle, mutta menetti tuossa aikaa monta asiaa. Kyllä. Jälleen viittaa vähän siihen, että ikään kuin sade olisi yltymässä. Tämä on aika varma merkki siitä, kun ei tahdo enää millään ja pitää. Ja nyt on Damon Hill päässyt Ayrton Sennasta ohitse. Ja nyt näyttää siltä, että Rubens Barrichellolla, miehelle, joka on ajanut aivan loistavan kilpailun. Vai onko Thierry Boutsen vielä mukana? Ei taida enää olla. Oliko ei ole. Thierry Boutsen on jo jättänyt leikin keskeään. Se oli se johdanauto, jonka näimme aikaisemmin kulkevan hyvin hitaasti. Mutta tuo oli Rubens Barrichello ja kyllä siinä nyt nuoren prassikuskin pää notkahteli siihen malliin, että
että veto ei ollut koko ajan päällä, vaan se oli jotenkin pätki tuo parikalon Jordan-auton moottori. Ja... Ai ai, kun menee tarkaksi tuo Damon Hillillekin tuo mutkan ottaminen. Niin, näinköhän nyt sitten pari kello joutuu jättämään leikin kesken. Hän oli siis tässä vaiheessa neljäntenä. Ayrton Senna johtaa kilpailua, vaikka onkin tässä toisena. Toisena itse asiassa kilpailussa on juuri tätä letkaa vievä Damon Hill. Eli kyllä. Kääntäen vääntää nyt sitten väärinpäin. Damon Hill, Hill on siinä melkein kierroksen jääneenä ja ajaa kakkossijalla. Ja Ayrton Senna, joka hänen takanaan johtaa kilpailua. Ja sieltä kaukaa jostakin takaa tulee... Kolminkertainen Formula 1 maailmanmestari, paalupaikalta tähänkin kilpailuun startannut Alain Prost. Yleisö värjöttelee tuolla katsomon osissa ja nauttii sen, minkä ehtii tästä jännittävästä kilpailusta. Sateen sotkemasta kilpailusta kaiken kaikkiaan. Barbazza menee siellä äärettömän varovaisesti. Tässä tulee Johnny Herbert. Juuri tällä samaisella autolla, samaisella värityksellä ajoi. Siis edellisenä vuonna 1992 siis Mika Häkkinen. Kyllä, siinä menee molemmat lootukset perän jälkeen. Ensin Zanardi ja sitten Johnny Herbert. Lootusta voidaan varmasti kiittää siitä ja erityisesti Peter Collinsia, että Mika Häkkinen pääsi niinkin nuorena Formula 1:iin kiinni vuonna 1991. Mikan ensimmäinen kilpailu oli tuolla Yhdysvalloissa ja vakuuttavaa hienoa työtä. Imolassa hän ajoi sitten mainiosti jo pisteille viidentenä. Ja Senna tulee sisään tässä vaiheessa, kun kilpailu ei enää ole kovin paljon jäljellä. Mutta vaihdetaanko nyt sitten sadekelirenkaat? Kyllä vaihdetaan. Kyllä pelataan varman päälle nyt tätä peliä. Johto on niin selvä, että on ikään kuin varaa pelata vähän varman päälle. Yllättävän pitkä oli tämäkin pysähdys. Se kaikkein pisin oli likimain parikymmentä sekuntia silloin. Kyllä. Kilpailun puolivälin vaiheessa. Mutta kyllähän tuo nyt selvästi sataa, niin kuin tämäkin kuva näyttää. Että siinä mielessä oli... Kun 10 kierrosta matkaa on maaliin, niin sade on jo todellakin alkanut jälleen kerran niin kiusaamaan kuljettajia. Tästä syystä niin oli hyvin ymmärrettävää, että minkälaisia turhia riskejä ei kannata ottaa. Vaihtaa renkaat rauhallisesti ja säilyttää kuitenkin tuollainen liki minuutin johto muihin. Se oli pelin henki Ayrton Sennan ja McLarenin kohdalla tuossa kohtaa. Erinomaisen hienosti on onnistunut McLaren tallilta taktikointi. Erinomaisen hienosti Ayrton Senna on ajanut näissä epävakaissa keleissä ja vie johtopaikalla nyt tätä autoa, McLaren tallin ylpeyttä. Tämän kauden kolmannen osakilpailun korkeimmalle korokkeelle, eli voittoon, mutta vielä on todellakin tuo 9 kierrosta jäljellä. Sieltä tulee Prostia. Onko tämä nyt sitten se seitsemäs kerta? Tämä lienee se seitsemäs kerta. Käsittämättömän hurjaa historiallista varikkoruljanssia. Kyllä, ja kyllä siinä Williamsin varikkoväki saanut tehdä töitä oikein urakalla, kyllä. Ei ole päässyt notkumaan tuolla varikkopilttuussa niin kuin tänä päivänä. Siellä ne varikkopysähdykset ovat vain niin kuin yhden tai kahden kerran tapahtumia. Täällä nyt niinkin monta kertaa kuin peräti 7 kertaa Prostin pysähdykset, ja jos ajatellaan, miten paljon siihen palaa aikaa, se on ihan valtavan paljon, ja siinä sitten joudutaan arvioimaan näitä asetelmia ihan huolella, minkälaiset ne mahdollisuudet on olla tuolla kärjessä mukana, ja Prostilla ei ole mitään menetettävää, hän keikkuu kolmantena, ja tuo pysähdys ei heilauttanut häntä mihinkään suuntaan. Tässä ehkä haetaan, niin kuin Erkki Mustakari totesi tässä jo aiemmin Sennan kohdalla, että haetaan sitä varmistusta ja pistetään ne sadekelirenkaat ja ajetaan, körötellään maaliin ja haetaan ne maksimipisteet, mitä ikinä vaan voidaan. Ja siellä on sitten Johnny Herbertillä suuria vaikeuksia. Kyllä. Herbert on ajanut niin ikään hyvän kilpailun ja on kuitenkin tuolla pistesijojana ottamassa, samalla kun tekee tuolla vielä pientä piruettia noilla kuivan kelin renkailla, ja siellä on sen verran kosteutta nyt taas tuolla radan pinnassa, että noilla sliksellä ajaminen ei ole helppoa, ja siinä meinasi käydä ohrasesti Johnny Herbertille, joka kuitenkin tuo autonsa hyvällä sijalla maaliin tässä kilpailussa.
Ja professori, ranskalainen Alain Prost. Kauden 93, eli tämän kuluvan kauden, voi sanoa tietysti ihan aidosti tuleva maailman mestari, koska tässä kilpailussa Prost ei näyttänyt ihan parasta mahdollista osaamista, mutta sitten kauden vanhetessa hän pystyi päihittämään tämän miehen ja sai urallaan sen neljännen maailmanmestaruuden. Ja kerrataan vielä nuo Prostin mestaruudet 85, 86 ja 89 ennen tätä kilpailua ja ennen tätä vuotta, mutta sitten tämä 93 oli hänelle hyvin suosiollinen, se oli hänen uransa päätösvuosi ja samalla myöskin se ura päättyi hienosti maailmanmestaruuteen. Mutta tässä vaiheessa kuitenkin Ayrton Senna vie joukkoa ja siirtyy kirkkaasti vahvistamaan vielä maailmanmestaruustaulukossa omaa asemaansa seuraavia kilpailuja ja kovia taisteluja. Ja ajatellen Ayrton Sennalla siis tässä vaiheessa 16 pistettä, Alain Prostilla 10, Damon Hillillä 6, samoin Mark Blundellilla. Blundell on joutunut keskeyttämään, samoin viidennellä paikalla oleva Miha Schumacher. Mutta nyt sitten tämän kilpailun jälkeen nuo asetelmat vähän muuttuvat. Ayrton Sennan pistesaldoksi tulee 26, jos tästä nyt onnistutaan kaikella tavalla maalilinjalle nousemaan ykkösenä. Siellä jää sitten Michele Alboreto. Jääkö hän peräti jo kolmannen kerran? Vai? Taisi olla jo neljäs tai viides kerta. Ellei peräti kuudes. Niin, hän tulee sitten siinä vaiheessa, kun Senna tulee tuonne maaliin, niin Michele Alboreton sijoitus on 11. Ja hän oli todellakin 6 kierrosta tämän kilpailun päättyessä kilpailun voittanut Ayrton Sennaa perässä. Ja siellä surullinen tilanne Rubens Barrichellolla. Hän oli kolmannella sijalla, ajoi loistavan kilpailun ja joutuu keskeyttämään, kun matkaa maaliin on vain 6 kierrosta. Itse asiassa hänen kohdallaan vain 5, sillä hän oli kierroksen jäljessä Ayrton Sennasta. Vahvan työn tehneenä. Muistan oikein, että edellisessä tulosplanssissa olisi ollut niin, että Barrichello oli neljäntenä, mutta mene ja tiedä, emmekä palaa niihin, mutta erittäin hyvät näytöt antoi vaikeissa keliolosuhteissa ajetussa kilpailussa Rubens Barrichello. Ja parhaimmillaan pitkään hän oli tässä kilpailussa toisena. Ja varmasti, jos Eric Jordan hyppi pitkään riemusta tuolla varikkomuurilla, piti peukut ja varpaat pystyssä, että kaikki kestäisi hyvin, niin nyt sitten voi sanoa, että hänellä on sitten enemmänkin surua kuin Barbazza. Tekee Fabrizio vähän samanlaiset piruetit kuin Christian Fittipaldi vähän aikaisemmin ja Johnny Herbert. Minardi kuljettajana ja hänkin oli siellä varsin mukavasti mukana, mutta ei kuitenkaan pisteissä kiinni. Barbazza tuossa vaiheessa taisteli sijaluvusta 7, 6 ja 7, mutta katsotaanpa nouseeko Barbazza vielä pisteille. 3 kierrosta jäljellä. Ayrton Senna, Damon Hill, Alain Prost, siinä 3 kärki. Oi, oi, kun on hiekkaa paljon, kun sieltä tulee Alex Zanardi jarrutustilanteessa tuolta auton ilmanotto-ohjaimista ja etusiivekkeistä ja mistä kaikkialta sitä hiekkaa tuli, mutta sitä tuli paljon. Ja sitä lentää edelleenkin tosi paljon. Joo, siinä on jossain vaiheessa, niin Zanardi on kerännyt tuonne autoon vähän niin kuin oikein lapio kuormittain tuota hiekkaa tuonne ilmeisesti ilmanotto aukkoihin ja sitten kun painetaan jarruun, niin ne lentää ne hiekat sieltä ulos ja olipa horjan näköinen tilanne. Niin kuin aikanaan muista vuonna 1982 Las Vegasissa, kun Keke Roosberg voitti maailmanmestaruuden ja siellä käytettiin hiilihappojäätä jäähdyttämään autoa, niin tätä hiilihappojäätä pistettiin paljon näihin ilmanottoaukkoihin. Kyllä. Ja sillä lähdettiin liikkeelle. Mutta ensimmäisessä kovassa jarrutuksessa hiilihappojäät, niitä levisi pitkin peltoja, pitkin rataa, niin oikein hirvittävällä paineella. Ja niitä lenteli myöskin näitä paloja pitkin katsomoalueita. Ja se oli aika hurjan näköistä puuhaa. Mutta se oli sitä aikaa ja niistä viisastuneena hiilihappojäitä ei ainakaan tungeta ihan samoihin paikkoihin mitä aikaisemmin. Kyllä, ja tässä nyt on 2 kierrosta matkaa maaliin, niin Johnny Herbert ajaa hienosti sijalla 4. Erinomainen kilpailu myös häneltä ja toki joutuu sitten ja varmasti joutuu vähän kiittämään sitä, että Barrichellon matka jäi kesken niin hyvältä sijalta niin lähellä maalia. Ja
Mutta mitäs siitä? Sellaista se on moottoriurheilu. Joskus päästään maaliin, joskus ei. Ja ne, jotka pääsevät maaliin, niin nauttikoot siitä ja niistä sijoista, mitä onnistuvat saamaan. Ja Johnny Herbertille tämä kilpailu, hänen uransa tässä vaiheessa, on kuitenkin yksi parhaista. Jos molemmat Jordan-autot ovat jääneet ja hyytyneet tuonne radan reunaan, niin Peter Collinsin molemmat Lotus-autot ovat sitten sitä vahvemmin mukana tässä vielä loppuryntäyksessä. Jordan-autoista, Eddie Jordanin pari kellon ja Thierry Boutsenin autot ovat tuolla radan reunassa harmillisesti, mutta Peter Collinsin johtama Lotus-tiimin autot ovat vahvasti mukana. Lotus-kuljettaja Johnny Herbert neljäntenä ja Alex Zanardi kahdeksantena. Ja nyt sitten Ayrton Senna. Joko ollaan ruutulipulla, ei vielä. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Näin Ayrton Senna McLaren kuljettajana hallinnut ylivoimaisesti ja hienosti tätä koko pitkää kilpailua. Lähtee viimeiselle kierrokselle varmistellen niin, että nyt sitten saadaan 10 pistettä plakkariin tästä Euroopan Grand Prixstä, joka ajetaan nyt neljännen kerran kautta historiaa. Neljäs Euroopan Grand Prix. Ensimmäisen kerran siis ajettiin vuonna 1983. Silloin Brandsatsissa, Nürburgringillä 84, Brandsatsissa 85 ja nyt Britteen saarilla Donningtonin radalla 93. Ja näin sitten Ayrton Senna viimeistä kertaa tuolla radan puolivälissä nousee tuolta montun pohjalta ylös, katselee maisemia, voi nautiskella. Sateinen, todella inhottavissa oloissa ajettu kilpailu on päättymässä. Ajetaan täydet 76 kierrosta. Ja hienosti tämä kilpailu on kaikella tavalla mennyt Ayrton Sennan osalta. Tunti 50 tulee aivan pian plakkariin. Vielä viimeisen kerran tuonne Melbournen Sikaaniin. Ja sitten sieltä taittaen varikon portin kautta. Siitä ohitse tyylikkäästi. Näin tuo Melbournen Sikaani. Mennään hienosti. Ja taatusti, niin varmasti kuin ikinä vaan voi olla. Ja Senna tulee sieltä McLaren tallin kuljettajana, suurena taistelijana, suurena miehenä, ihmisenä. Ja viimeistä kertaa tälle lähtösuoralle, maalisuoralle. Ja tulee ja voittaa tämän kilpailun. Ayrton Senna, suuri mestari. Kaiken kaikkiaan hän ehti voittaa urallansa 41 kilpailua. Palkintokorokkeelle hän nousee täällä, ykköskorokkeelle. Ja hän on noussut uransa aikana 80 kertaa. Paalupaikkoja Sennalle 65. Ja näin Ayrton Senna pääsee tuulettamaan Donningtonin kilpailussa. Tämä oli ensimmäinen kilpailu Formula 1 tällä radalla. Ja voimme näin jälkikäteen vielä sanoa, että samalla myöskin viimeinen. Donningtonissa ei ole ajettu tämän jälkeen. Ja nyt hän pyytää sieltä, että löytyykö mahdollisesti sitä Brasilian lippua. Löytyykö joltakin katsojalta? Ainakin hän jää siihen odottamaan. Näyttää vielä. Joo, se näyttää. Tänne. Näyttää. Nyt olisi kiva saada tänne yksi pieni isämaallinen tuuletus vielä paikalleen. Sennahan usein käytti tätä tapaa, että hän houkutteli tuolta katsomosta lipun ja ajoi sitten tuon lipun kanssa vielä tuon kunniakierroksen. Damon Hill, hän sai sen, ei pysynyt kädessä. Ei pysynyt kyllä. Ja jäi tuonne, harmillisesti jäi tuonne takasiipeen kiinni. Damon Hill jäi Ayrton Sennasta 1.23,1. Näin tulee Damon Hill maaliin toisena, aikamoinen ero. Ja sitten kolmantena tulee sieltä niin ikään kierroksella jääneenä sitten Alain Prost, Johnny Herbert. Ja sitten kaksi kierrosta jääneenä tulevat maaliin Ricardo Patrese ja Fabrizio Barbazza. Barbazza ottaa sen viimeisen pisteen ja tulee maaliin kuudentena. Erinomaisen hyvää työtä Damon Hilliltä. Hänen uransa neljäs Formula 1 MM-osakilpailu. Ja hän tulee vahvasti taistelemaan Formula 1:n voitoista tulevaisuudessa ja ottaa sitten vuonna 1996 myöskin tuon arvokkaan maailman mestaruuden. Tätä voidaan sanoa kaikella tavalla varsinaiseksi klassikoksi. Kyllä, ja näiden olosuhteiden takia tästä tuli erittäin vaikea kilpailu. Ja niin kuin totesit, Matti, niin hyvin, hyvin harvassa kilpailussa kuljettavat ovat käyneet niin monasti varikolla vaihdettamassa renkaitaan, koska välillä sataa ja välillä ei, ja kun tuo kuiva
ajolinja tuonne muodostui, niin oli pakko hakea jälleen sliksit, koska muuten nuo sadekelirenkaat periaatteessa sulavat alle. Ja näin ollen, niin kun pelattiin varman päälle, niin joidenkin kuljettajan osalta todellakin nähtiin niin monta varikkokäyntiä, että en muista tämän kilpailun jälkeen kenenkään missään muussa kilpailussa niin usein käyneen varikolla vaihdettamassa nimenomaan renkaita. Eli kahdella tavalla tämä piirtyy historiaan. Ayrton Sennan ensimmäinen kierros. Hän lähtee neljännestä ruudusta, putoaa jo paikoa viidenneksi, mutta nousee ennen kuin ensimmäinen kierros täyttyy kilpailun johtopaikalle. Se oli huima kierros. Ja sitten toinen, mistä tämä kilpailu muistetaan, on juuri mitä Erkki sanoit, on tämä varikkopysähdysten valtava määrä. Ja tästä kun katsotaan, niin kaksi brittikuljettajaa nousee pisteille. Toinen heistä, Damon Hill, jopa palkintokorokkeelle. Ja toinen, Johnny Herbert, täpärästi jää palkintokorokkeen ulkopuolelle. Jää neljänneksi. Sieltä tulee sitten viimeistä kertaa tuon varikkotien alas kilpailun voittanut Ayrton Senna. Ja pistetaulukossa näemme, että siinä on huima ero Sennan ja Prostin välillä. Hill kolmantena, Mark Blundell, Johnny Herbert, brittikuskit jakavat tuon neljännen tilan, ja Michael Schumacher on sitten viidentenä. J.J. Lehto saalistanut avauskilpailusta tuolta Etelä-Afrikasta 2 pistettä, on kahdeksannella paikalla. Näin tämä Donningtonin kilpailu on piirtynyt jälleen pienenä muistona ja muistin virkistämisenä mukavasti mieliin kaikkien näiden kuvien jälkeen, ja erityisen hienoa on ollut nähdä, miten Ayrton Senna ajaa Formula 1:ssä tämän sensaatiomaisen Donningtonin kilpailun halliten sitä alusta loppuun asti ylivoimaisesti. Ayrton Senna, McLaren kuljettaja, suuri tähti, suuri ihminen, suuri taistelija. Tämä kilpailu on nähty jälleen muistin virkistämiseksi. Ja sitten klassikkosarjassa tulevat seuraavat kilpailut tämän kilpailutapahtuman jälkeen jälleen viikon kuluttua. Tässä näkyvät vielä tallikohtaiset pisteet. McLaren ja Williams jakavat tuon ykköstilan. Lotus yllättäen noussut kolmanneksi, Lisier neljänneksi, jakaa siellä Benetton tallin, Benetton Fordin kanssa tuon tilan. Ja Sauber tulokas tallina 7. sijalla, ja Ferrari yllättäen saalistanut tässä vaiheessa vain 1 pisteen. Nämä ajat olivat, nimenomaan tämä 93 oli kyllä Ferrarille hyvin synkkä, tukala ja vaikea vuosi kaikella tavalla. Siellä Ayrton Senna. Tässä vaiheessa Senna oli 33-vuotias. Ei voi enää sanoa näitä kuvia katsellessa suuri tulevaisuuden lupaus, koska hänellä oli jo 3 maailmanmestaruutta voitettu. Ja enempää mestaruuksia Ayrton Senna ei sitten pystynyt saalistamaan, mutta katsokaa kuinka nuori siloposkinen on vielä tuossa vaiheessa Damon Hill. Näin he suunnistavat palkintokorokkeelle. Damon Hill, Ayrton Senna. Mutta kovin paljon kaverukset eivät nyt innostu juttelemaan toistensa kanssa. Sennalla on hymy herkässä. Hän vahvistaa asemiaan tuolla maailmanmestaruustaulukossa. Alan Prostkin sinne palkintokorokkeelle tulee. Täällä on tallipäällikkö Ron Dennis. Siinä 3 parasta. Ja aivan pian näemme heidät tuolla palkintokorokkeella. Pari numeroa liian suuri näyttää olevan tuo lippis. Mutta kun säännöt käskevät, että pistetään päähän, niin pistetään sitten. Siinä oli tiimimanageri Joe Ramirez, joka oli Sennan hyvä, erittäin hyvä läheinen ystäväni. Ja sitten tietysti täytyy noudattaa sponsorin toivomuksia ja panna siihen Rassipankki Nationalin lippalakki vielä ton Goodyearin lippalakki päälle. Joo, tyylikästä. Sennähän oli ensimmäisiä Formula 1-kuljettajia, joilla oli tuommoinen niin sanottu lippalakkisopimus, ja siitähän tuli sitten hyvin yleinen käytäntö, ja tänä päivänä ei kai tuolla parikolla enää liiku yksi ainoakaan Formula 1-kuljettaja ilman, että jos jonkinlainen joko tallin lippalakki tai joku muu sponsori. Bob Constanturos on siellä. Constanturos, siinä mies, joka tänä päivänäkin on toimii Formula 1-kilpailussa englanninkielisenä kuuluttajana. Ja Ron Dennis varmasti tyytyväisenä siellä kohta ottaa vastaan valmistajien pokaalin, joka aina annetaan kilpailun voittajan tallin edustajalle. Näin he nousevat palkintokorokkeille. Ayrton Senna, vuoden 1993 Euroopan osakilpailun ykköskuljettaja. Ja sitten Brasilian kansallislaulu.
Lyhyt versio. Britannian kansallisvaluutta. Sekin oli lyhyt versio. Näin kakkospaikalla Damon Hill, kolmannella paikalla Alain Prost ja M-pisteissä Ayrton Senna johtaa. Mutta sen me voimme todeta, että tämän kauden 93 mestariksi nousee kuitenkin sitten kauden vanhetessa suuri taistelija, 38-vuotias ranskalainen, tämän kilpailun kolmonen Alain Prost. Mutta nyt riemua vielä Ayrton Sennan kanssa sateessa Donningtonissa Brittein saarilla. Kiitoksia Erkki Mustakari. Oli kiva muistella, mitä tapahtui 15 vuotta sitten. Näkemiin ja kuulemiin.